No niin, morjesta vaan katsojat ja tervetuloa Slice-lauantaihin tänään 4.7.2026 ja kyllähän se näin on, että siitä on, kuten katsomassa siellä huomattiin, että justhan Syltty täytti 70 vuotta, mutta nyt tosiaan maanantaina, eli 6.7. Sly Stallone täyttää sitten korkean iän, eli 80 vuotta, ja niille, jotka ovat olleet sitten pidempään kanavan katsojia, niin varmaan muistavat sen, että me tehtiin silloin 5 vuotta sitten, niin tehtiin Apassin kanssa se Stallone 70 vuotta, ei kun 75 vuotta lähetys siinä sitten, kun Apassilla oli se Stallone's tiistai-sarja, ja siihen liittyen pitää se mainita, että nyt maanantaina sitten on tulossa toi kokonaisuutena sitten tämä Apassin hieno Stallone's tiistai, eli yhtenä videona se on melkein mitä? Melkein 5 tuntia sitten kyllä. Tämä voi olla kaikkien näköinen kovin live, sanoo Matti. Ja hei, Juuse JT sanoo, että jihaa ja cheers, ja se on 36 kuukautta ollut. Ui jäsenenä, joo. Näin se on, aika kuule kuluu yhdellä sun toisellakin, ja todellakin nimenomaan meidän sankarilla menee Sylvester Stallonella sitten kyllä, ja tässä tosiaan tässä lähetyksessä on sitten mahdollista sitten myös äänestää omaa Stallone suosikkia. Me ollaan varmaan aikaisemminkin tehty tää, mutta en ole nyt ihan varma, mutta siihen niitä top-listaa tulee, ja siis ideana tässä on se, että kysyin Apassiakin, mutta Apassilla oli nyt menoa tänään sitten, niin ei päässyt. Se harmitteli kovasti kyllä sitä, että koska tämä on aina, Stallone on aina kova juttu. Mutta siis ideana vähän erilainen kuin viimeksi, niin ideana tässä lähetyksessä on vähän niin kuin videodietata sitten myös, että mä aion tässä sitten etsiä tuolta mun omasta videohyllystä kaikki Sylvester Stallonen elokuvat, ja vähän sillä videodietillä mennään, että jos se sattuu olemaan parempana versiona se kyseinen filmi, niin lähdetään sitten heittämään helvettiin. Paitsi nyt tietysti ei nyt välttämättä mitään Rambo VHS:ia heitetä menee, mutta jos nyt sattuu olemaan jotain vaikka tuplakappaleita Blu-raysta ja sillä lailla, että on vaikka 4K-versio tullut, niin sitten lähtee kyllä helvettiin hyllystä. Hyvää slicea, ei mitään hyvää slicea. Ja kyllä se on sitten niin, että slice-lämmerit otetaan, kun jos tulee superchattia ja satasella sitten taas vedetään tosta niin kuin peli sitten arvontapeli. Ja lähetyksen lopettaa sitten erittäin ekstra vaikea Sylvester Stallone visa sitten kyllä. Heitetään tänne tavoite sitten tuohon. Ei vaan, kyllä mä otan heti tuossa. Mä en ole ihan vielä varma mitä mä teen edes tässä, mutta joo, ei mitään kuule, leffamaailmakin on niin sanoo, että ei kenenkään ei tarvitse lähettää mitään viestejä, tämä on kaikille ilmanen kyllä, että ihan vaan, siis arvostan kyllä, jos joku lähettää, mutta niin kun, ei mitään painetta siitä sitten kyllä. Ja sitten kun mä oon kerännyt kaikki noin mun hyllystä, niin vedetään ne vielä sitten sillä vähän niin kuin, tiedätkö, kunnon järjestykseen, parhausjärjestyksestä, ne mitä löytyy sieltä Niko, pörkälö Sly Stallone, täällä on. Kyllä se Niko sen tietää, että kyllä täällä vaikka Slice-lämmeristä puhutaan, niin ei se sitä tarkoita, että kyllä olisi Slice-viskiä kyllä olisi. Että kyllä se, te tiedätte, täällä on kuttysarkkia sisällä. Itse asiassa pistin vähän täydennystä. Alkoi olemaan uhkaavan tyhjänä tämä meikäläisen Gold Bar viski. Ja pistetään se sitten myös asianmukaisesti sitten Videospace lasin alusen alle sitten, tai päälle sitten tämä viskilasi. Näitähän voi tilata sieltä kaivera.com, kuten tuossa tekstissä lukee sitten kyllä. Miksi Hollywoodissa ei ole kukkia? Sylvester Stallone. Aika vanha juttu kyllä joo. Ja hei, JK on ollut jäsenenä ja Kobralle heittää sieltä perhana, nyt painoin väärän nappi. Kobralle ääntä. Alright, JK. Pistetään siihen 5.9 sitten Kobralle heti manuaalisesti sitten Tässähän nyt ei varsinaisesti ole mitään sillä lailla, että
Ai niin joo, niin ja Nikohan pisti sinne First Blood. Joo. Ei mä oon ihan sekasin tässä. Nyt on First Bloodille tietysti, no niin. It's a long road when you're starting the live show. Mie, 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 mie. Marcelius katsoo kannabiskaakao Videospace-mukista ja Videospace mitä on kannabiskaakao? Herran jumala, niin kun... onko tää tämmönen päihdejuoma sitten? Mun täytyy joskus maistaa kyllä tuommoista. Kuulostaa helvetin hyvältä. Yes, otetaan vielä toisellekin jallalla. Oh yeah, fuck yeah. Nyt pistetään Slammer tavoite tähän sitten, se tulikin tuolta nyt, mä olin viimeksi ihan pihalle tosta, heitetään siihen vaikka toi, ihan kaikki värit, niin pistetään siihen, että 1 tuntia Slammerit. Yeah. Mulla on tossa erikoisresepti Slammeriin sitten kyllä. Yes. Noniin. Joo, tosiaan Sylvester Stallone, niin kyllähän me ollaan aika monta kertaa puhuttu siitä, että ei tässä nyt ole mitään uusia asioita tapahtunut, että se mitä tuossa esimerkiksi siinä videossa, mikä tulee nytten tuolta Apassilta se kokonainen video, niin sen jälkeen, siinä on 2 elokuvaa, mitä siitä videosta ei puutu, ja se oli se Armor, ja sitten toinen oli se joku vähän uudempi filmi vielä, semmonen filmi kun ottakaa sen mä vähän menen tosta lunttaamaan, Alarum. Nämä on kuulemma kummakin ihan vitun paskoja, ettei näitä varmaan kannata katsoa kyllä, mutta nämä on just tämmöistä suoratoiston niin kuin tykiruokaa. Ja onhan sillä ollut sitten se Tulsa King-sarja, mikä kuulemma on ihan hyvä, ainakin Apasti kehu. Ja ymmärtääkseni siellä on moni katsojakin kyllä kehunut sitä kyllä. Siellä tuli jäsenviestejä, tuli Ghost Dogilta, joka on ollut tukijajäsen 23 kuukautta, ja sitten Freakazoidilla supersäkkinä 73 juman kautta kuukautta, ja sieltähän se pistetään 7.3, niin pistetään Rinestonelle. Rineston. Joo, ja käsitellään tosiaan näitä, mitä löytyy, mutta vähän voidaan sivuttaa näitä, mitä mun hyllystä ei löydy vielä, niin pistetään sitä. Ja siellä on Atte ollut 12 kuukautta jäsenenä, niin Rockille pistetään sitä. No okei, 1.2 on vähän ehkä niin nää tänne, niin heitetään kuule 2 tästä, pyöristetään tää ylöspäin, niin Rockille siitä 2 ja sillä mennään listalle. Siellä on 2 Rocky ja 6 Cobra Rainstone sitten 8 ja sitten Worst Blood sitten Niko heittänyt sieltä. Joo, oi. Mitä 80-vuotis syntymäpäivä terveisiä Ville lähettäisi Stallonelle? No tämähän on kyllä ihan hyvä ja aiheeseen kuuluva kysymys. Kyllä mä sanoisin Stallone, että kiitos hienoista elokuvista, olet tehnyt mahtavan uran. Onko se nyt sitten enemmän kuin 50 vuotta sitten tehnyt elokuvia? Sitten se ensimmäinen tuli, Kitty and the Stooges tuli sitten, eli toi... Italian Stallion, niin sehän tuli 70. Joskin Stallone oli sitä ennen ollut pienissä roolissa, sarjoissa ja parissa filmissä. Ja 70 vuotta, niin se on silloin niin kuin 56 vuotta työskennellyt elokuvissa sitten kyllä. Että kiitos hienoista elokuvista, niin mielestäni kyllä sä voit jo eläkkeellekin jäädä, että ei sun välttämättä tarvitse nyt sitten enää elokuvia tehdä. Tai sit jos teet elokuvan, niin valitse semmonen, mikä sopii sun ikää sitten, vaikka Cobra eläkkeellä, se olisi ihan mahtavaa kyllä. Vähän niin kuin toi Gran Torino, paitsi että sillä lailla Cobra on eläkkeellä ja sit se alkaa tappaa jotain jengiläisiä paskahousuja saatana. Se olisi kyllä kova filmi kyllä.
Ja hei, Tevein, perkele, Wörstiblaadi, Teveini, siellä on kovimmat supersäkkiäijät, on kyllä samaa mieltä, saakeli, se on First Bloodi, eikä se on mikään Last Bloodi, vaan se on Wörstblaadi. Sieltä heitetään Wörstblaadille sitten parikymppiä lisää, se on 30 nyt sitten, ja hei, sieltä on 8 kuukautta supersäkki jäsenä on Retribution, Lock Up. No niin, pistetään Lock Upille sitten se 2. Joo, kiva, että sekin saa vähän rakkautta kyllä. Se on vähän vähemmän Sly Stallonen tunnettuja elokuvia. Kiitos todella paljon. Ja sitten hei, Mikko Heinonen on ollut 23 kuukautta supersäkki jäsenä Nighthawks. Kyllä se on mun mielestä hyvä. Ei parhaita, mutta ehdottomasti mielenkiintoinen elokuva on toi Nighthawks. Siitäkin puhutaan tänään sitten. Joo. Voi saasta. Siellä on, joo, sinne tuli kyllä. Niin, Kiitoksia jätkät. Mä tykkään tästä äänestä. Tää on mun mielestä musiikkia korvilleni. Joskin mulla nyt on vaan kokista tässä, mutta jos se olisi vaikkapa viheriä long... Miksi mä oon ostanut? Mä kävin kaupassa, mutta mä en ostanut. Mä ajattelin, että mä nyt vähän on pois näistä toista lihottavista juomista. Mä juon vaan viskiä. ei sokerijuomia eikä kaljaa sitten. En tiedä näkyykö se päälle päin, mutta on muuten paino vähän pudonnut sitten. Mä vedän itteni lomakuntoon, nimittäin loma alkaa tossa 4 viikon päästä, eikös niin? Vai 3 viikkoa siis. 1, 2, 3 viikon päästä meitsi poitsi on lomille lompsissaakeli. Itse toivon, että Stallone tekee vielä Rambo 6-leffan. No joo. No okei, sopii se mulle, mutta sen pitää olla sillä, että se niin kuin sopii sen ikään sitten, että no kyllähän toi Rambo 5 vielä menetteli kyllä, mutta niin kuin, en mä tiedä, ehkä mielellään sillä, että se olisi kyllä, niin. 80 mies, ei se on, jotenkin mä en niinku usko enää. Mä oon oikeassa elämässä tuntenut paljon 80-vuotiaita ihmisiä. Joo, Stallone on hyvässä kunnossa, mutta mä en usko siihen, että se vaikka hakkaisi jonkun, tiedätkö, niin kun, vaikka Jason Stathamin. Niin. Ei sekään vaan nuori poika enää ole, mutta niin kun, sanotaan vaikka näitä uusia jätkiä, mikä toivottavasti moni teistä kävi katsomassa The Furious-elokuvan teatterissa, mitä suosittelemme, nimittäin se on toimintapaukku numero 1 tälle vuodelle ja varmasti koko vuosikymmenelle, niin jos joku tämmönen vähän nuorempi action-sälli tulee, niin sori, mä en usko, että niin kuin 80 enää pärjää. Luut menee saakeli rikki, saatana, kun niitä kunnolla vetäsee turpiin perkele. Joo, se oli hauska toi Ari Sandholm kysyy, että mikä homma se oli, kun Sly laulo country-musaa siinä yhdessä leffassa. Joo, se on Rhinestone, ja eikö se ollut muuten Stallonen itse ohjaamakin toi Rhinestone, ja mua nauratti, kun mä tein sitä koostetta tuossa, niin Apassi sanoi sitä, että siis niin mä en vittu tajua, että mikähän siinä on, että mikä Sylle Stallonen mieleen on mennyt, että se on lähtenyt tekemään tätä elokuvaa, koska se jätti mun mielestä Beverly Hills Copin sitten väliin. No okei, siinä oli varmaan kyllä vähän muutakin kyllä Beverly Hills Copista ja kaikkihan sen tietää. Pikkuvauvakin synnytysosastolla tietää, kun siltä kysytään, että Sylvester Stallone teki käsikirjoituksen tuohon Beverly Hills Copiin ja tuotantoyhtiö sanoi, että tämä on liian kallis ja liian väkivaltainen. Ja siitä jalostui sitten Cobra-elokuva sitten. Niin. Mutta joo, en ole nähnyt koskaan Rhinestonea, eikä nyt varsinaisesti se kyllä meikäläistä kiinnostakaan kyllä. Keitä nämä ovat nämä uudet action-sälit? Mä en niiden nimeä muista, sori, ne on aasialaisia jätkiä, ainakin siinä filmissä, mutta siis lähinnä pointti oli se, että niin kuin 80 on aika vanha ja jos semmoinen joutuu tappeluun, niin mä veikkaan, että niinku, huolimatta kuinka kovassa kunnossa sä oot, niin kyllä se kuule vaikeampi on voittaa se tappelu niinku. Uuden action-sällin kanssa sitten, joo. Oliko silloin joku country boomi? Ei mun tietääkseni. Mun ymmärtääkseni Rhinestone tehtiin sen takia, että Dolly Parton oli sikakuumaa kamaa ja Dolly Parton, hän oli monessa leffassa ja no
kaikkihan nyt kyllä tykkäävät kahdesta syystä ainakin Dolly Partonista, niin mä en osaa sanoa sitten, että oliko tämä tarkoitettu niin kuin Dolly Partonin niin kuin breikkauselokuvaksi tai jotain, mutta mä en tiedä, Stallonelle se varmaan aika väärä rooli sitten kyllä. Iko Uwais on ainakin yksi kova action, todellakin on, siis ihan saakelin kova kyllä. Joo, Joonas Hailerendi sanoi, että Stallone ei ollut varsinaisesti action-tähti ennen kuin First Blood vakiinnutti sen aseman. Niin, no ei, kato kun ei, sehän oli sillä lailla First Bloodikin, kun siihen ei kukaan uskonut ennen kuin se julkaistiin. Sittenhän se oli iso hitti kyllä. Mutta mä sanoisin kyllä varmaan, että mä voisin ehkäpä sanoa jopa niin, että vasta Rambo 2, niin kuin, tiedätkö, sementoi Stallonen niin kuin aktion ikonina sitten. Jos mietitään ihan tarkkaan, niin periaatteessa se First Blood ei ole niin kuin, se on enemmän, se on vähän myös draamaa, että se ei ole semmoinen suoraviivainen tai sarjakuvamainen action-elokuva, mutta toi kyllä kiistatta on, toi Rambo 2 kyllä. Joo, tästä voi olla monta eri mieltä, mutta tää oli meikäläisen näkemys tästä aiheesta. Furious pyörii täällä vielä, pitääpä käydä katsoa. No siis sehän tuli vasta ensi iltaa eilen, että kai se nyt vielä pyörii toivottavasti kyllä. Ace Man on paikalla. Kerrankin vapaa lauantai, niin livekin ehkä vähän ehtisi vilkuilla pitkästä aikaa. Check this out, Ace Man. Siinä se on. Näkyykö? Kyllä se varmaan näkyy ihan tarpeeksi hyvin. Ihan vaan terkkuja. On muuten ollut ärsyttävä keli tänään, saakeli. Siis tämmönen, nyt taas paistaa aurinko, mutta sitten niin kun, tiedätkö, 5 minuuttia myöhemmin tulee vettä kuin helvetin Esterin perseestä, saakeli. Just tämmönen tyypillinen suomalainen kesäilma. Ei oikein viitti, esimerkiksi no mä tykkään pyöräillä, ei oikein viitti lähteä mitään pyöräileen, kun siinä voit olla siitä ihan taatusti varma, että sieltä alkaa vettä tulee heti kun mä polkasen tuosta. Ja mä oon vähän kauempana kotoa sitten, ettei viitti enää edes kääntyä takaisin, niin sieltä tulee vettä niin saakelista. Ace Man 24%, ei saakeli, Ace Man. Älä nyt viitti. Nyt sitten live poikki, pistä korvanapit päähän ja sitten lenkille sieltä saakeli. Ace Man. Joo. No niin, ei mitään. Hei, kai me sitten voidaan alkaa tästä vähän metsästelen noita Sly Stallone elokuvia sieltä meikäläisen videohyllystä. Tuleeko yllätyksiä? Ei välttämättä, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Siitä sitten tää pitäisi toimia ihan. Hei, ei. Iltaa sen verran epävakainen keli, ettei huomenna sorsapoista, eli tänään kalja auki. Sammani, kävikö sä viime viikolla? Mun mielestä se viime viikolla, vaikka lupas sadetta, niin oli ihan hyvä keli kyllä sunnuntaina. Kopralle vähän niukemmin, hei! Mä en tiedä mikä vittu tässä on taas, se on vasta yhden laskenut tonne, mutta otetaan nyt Sly Slammerit sitten. Mä näytän teille Sly Slammer. Noniin. Sly Slammer. Elikkä täältä haetaan vähän jääpaloja. Check me out. Ai vitsi, tää on kyllä hyvä tää kameramies, mikä mulla nykyään on. Tai siis sehän on Marko Troppie kuvaa tätä just. Otetaan tätä jääpaloja. Noin. Mä siis, ei oo pakastinta, mä ostin ihan näitä jääpaloja tuolta kaupasta. Sitten kaadetaan tästä martini. Yes. Martini. Yes. Oi vittu! No ei mitään hätää, mikään ei kaatu. Vielä. Oli muuten hauska. Aika paljon meni nyt marttiinia. No, katsotaan mitä tapahtuu. Sitten otetaan tätä tekiilaa, mitä mulla tässä on vielä jonkun verran jäljellä. Pistetään sitä sinne. Yes. Ja sitten pistetään tää kiinni.
Ja sitten hei, yksi asia, mikä unohtui. Mä unohdin pistää soodaa. Pieni hetki, rakkaat katsojat. Pieni hetki. Tästä vähän nysodaa sieltä koneeseen. Sitten sieltä. Voi vitsi, mä unohdin ladata tämän patterin tän. No. Okei, pieni hetki. Mä joudun vaihtamaan tää hiilihappopullo. Joo, hetki. You only kuusella mä oon, en paskalla, en runkullakaan, enkä yrjöllä. Noniin. Sitten sinistä Demolition Man tulevaisuusjuomaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä en testannut tätä vielä. Hei, missä mun noin nenäliinat täytyisi lämmätä. Totta kai se lämmäykseen tarvitaan nenäliinoja sitten. Noniin Markot, suuntaanpas katseesi tänne. Mä kerron kohta hauskan jutun noista viimeislämmäyksen tragediasta. Noniin. Kuunnelkaa sulosointuja. Ai. Sieltä sitten. Oi että kun on kylmän tuntunen tän. Sieltä kaadetaan. Noin. Ei kun niin, mun pitis lämmätä. Mitä mä nyt on tekemässä? En mä nyt Martinilasiin sitä. Noniin, sori. Mun pitis lämmätä eikä mitään vitu bullshit Martinilasia saakeli. Mä en nyt ihan ehkä välttämättä loppuun asti miettinyt tätä asiaa. Noniin, hyvä. Yes, sinne meni. Ja sit kaadetaan vähän tästä sinistä Demolition Man juomaa. Hetkinen, pistetään sitä Markot kuvas vähän alemmas. Noin. Kuvaa nyt alemmas senkin. Älä nyt ylemmäs. No. Siitä. Sinistä Demolition Man juomaa. Okei, ja nyt oli tää kyllä lämähtää kyllä niin sikana kyllä, ettei mitään järkeä. Noniin, sit lähtee. Nyt mulla on liikaa juomaa, perkele. Oi! No niin. Aika hyvä, täytyy sanoa. Aika hyvä. No niin. Se on siinä. Okei, jälkimaku ei ole kyllä kauhean hyvä. Niin, kato, kun mä silloin slämmäilin yksi kerta, niin nyt tänään huomasin, kun tuossa siirin pöytää, ja sitten mä katsoin, mitä vittua. Mulla kato papereita. Tuossa oli toi laatta, mikä tuli tuolta kaivera.comista, se Videospace-plakaatti siinä. Mä katsoin siellä papereita alla, ja sitten mä otin sen laatan yli. Ne alla olevat paperit, kato, siinä on mennyt sitä juomaa sen laatan alle. Ja ne paperit oli siellä, ne oli ihan homeessa ne paperit. Mä otan, hyi vittu. Että niin kun, joo, näinkin voi käydä sitten. Että kannattaa ehkä niin kun huomioida se, että niin kun kosteutta voi mennä paikkoihin, johonka se ei kuulu kyllä. Joo, kyllä toi DJI-kamera lämpenee, ei siinä mitään. Että
Ja se, mistä mä oon ehkä eniten huolissaan tässä, että kun, vaikka se on piuhassa kiinni, niin sen pitäisi kuitenkin niin kuin, kuitenkin niin ladata sitä koko ajan, mutta kuten viimeksi muistetaan, niin multahan loppuu akku tästä kamerasta viime lähetyksessä. Että mun täytyy vähän seurata. Se tulee se ilmoitus tuossa, mitähän se sanoo siinä kohtaa. Joo, laitan kyllä, joo. Mä olin pistämässä justiin toi Cobralle 15 erkkiä. Kiitos todella paljon. Cobra on ansainnut 15 erkkiä sieltä. Noin, sinne meni Cobra. Joo. Oliko siellä muita vielä, mitä mun piti pistää tohon, joo. Mutta Twain, pistä sinne ne heittomerkit, se pitäisi mennä kuule ihan automaattisesti tohon sitten listalle. Noniin, ei muuta. En ole katsonut Stallonen Netflix-dokumenttia kyllä valitettavasti. En juuri oikeastaan mitään Netflixistä, mutta joo, mennään etsiin nyt Stalloneen 70-luvun elokuvia. Check me out. Nyt katsotaan toimiiko tää ihan tällä lailla niinku. Ihan, no ne, siinä on Margot, kyllä. Let's go! Tässä pitäisi olla toi Italian Stallion jossain. Etitäänpäs tässä sitten Italian Stallion. Sanokaa heti, jos näkyy Italian Stallion. DVD, Bikini Business, Italian Stallion. Eikä joku ole pöllinyt sitä saatana taas. Ei ole tossakaan. Se on Bamboo House of Dolls. Sanokaa heti, jos näkyy Italian Stallion. Mä olisin tietysti... Ei, tossa, yes. Siitä löytyy meidän ensimmäinen Italian Stallion Blue DVD. Ja sittenhän täällä on super huippu, äärimmäisen harvinainen suomalainen VHS-kin sitten. No niin, otetaan nämä sitten. Ja olen melkein varma siitä, että sen jälkeen mulla ei taida olla muuta kuin niin mennään täältä hakemaan tämä Rebel. Kapinallinen. Täältä löytyy kuules kapinallinen Rebel. Joo, Dollar Video System. Niin, ja sitten. Ui. Näillä pärjätään vähän aikaa sitten. Joo. Mitäs tykkäätte tästä videohyllyn browsaus superkamerasta sitten? Joo. No niin. Jes. Ja hei Margot, haloo. Täällä ollaan taas. No. Noin. Elikkä Sylvester Stallone yritti sitten tämän ohittaa kokonaan urallaan. Elikkä Party at the Kitty and Studs on tämän elokuvan oikea nimi. Tää on todella huono elokuva. Tää kertoo miehestä, joka sitten harrastaa erilaisia seksibileitä ja siinäpä se oikeastaan on. Ja kyllähän Stallone on siinä nakuna sitten ja ei tää mikään hardcore-elokuva oo ja aika kiltti elokuva, mutta niin kun... Okei, mutta täytyy sanoa, että en oo kyllä tätä katsonut kyllä vähän aikaa sitten kyllä, että niin, ei tää nyt meikäläisen niin kun suosikkielokuvia missään nimessä ole kyllä. Ja sieltä hei Film Collection roiskasee Rocky 4! Ja sinne tuli automaattisesti se lista. Ja kyllä Rocky 4 kuuluu listalle. Kiitos Film Collection todella paljon. Otetaan slämäriä täältä. Ja mennään hakemaan se kohta myöhemmin sitten toi Rocky 4. Ja saa äänestellä sieltä, jos olette eri mieltä. Joo, puhutaan Rocky 4 sitten kyllä. Joo, ja hei, Leffamaailma Kino kyselee, että mikä on paras Stallone. Pistetään lopussa nämä järjestykseen sitten. Tai sanotaan, ei nyt kaikkea, mutta top 10 ainakin pistetään järjestykseen sitten. Ja tosiaan tässähän sitä teiltä katsojilta kerätään tätä listaa, niin siinä sitten heittäkää. Pitääkö se laittaa kunnon laturin nokkaan, jos USB-virta ei riitä? No kato, kun mun mielestä tämä pitäisi olla yhtä hyvä kuin laturi, mutta kun se on samaan aikaan se on päällä, niin tuntuu, että tämä laite vie enemmän virtaa kuin mitä se pystyy lataamaan. Se on niin kuin se ongelma. Mutta seurataan tilannetta.
Joo, tosi paska. Ja tässähän myös on, tässä Suomi DVDllä on tämä saksalainen versio, se joku Poki, vai mikä. Ja siihen on vaan käytetty näitä Stallonen kohtauksia, lisätty siihen jotain tämmöisiä inhorealistisen, naturalistisia lähikuvia sitten, että sitä ei pidä sekoittaa sitten tähän aitoon Italian stallioniin sitten, joo. Tämä on muuten aika harvinainen tämä DVD nykyään, mutta siis tämä on käytännössä mahdoton löytää. Mitähän mä maksoin tästä silloin, kun ostin tuolta Huutonetistä Meitsi Poitsi Chigaa sen täältä Videospacin listalta. Eikö tuolla on monta collection-lista, niin mulla on täällä tämä oma collection, niin katsotaan, onko mä kirjoittanut sen ylös tonne, mitäs maksoin tuolta, Stallone, Italian Stallion, 107 €. Oliko järkeä? Mielestäni ei. Mutta kuitenkin, kyllähän se on omassa luokassaan, omaa kunnon settiä kyllä. Tämä kyseinen ori sitten, joo. Moniko siellä oikeasti on jaksanut katsella tämän kyseisen elokuvan sitten kyllä? Halloween Jack sanoo, että Italian ori on kyllä potentiaalisen filmistä. Vinegar varmaan puskee joskus vielä jonkun hirveän 4K-laitoksen. Joo, se muuten olisi. Ihme kyllä, ne ei ole vielä tehnyt sitä, mutta voiko se olla sillä, että se on vähän sellainen, tiedätkö, shady, ainakin Englannissa, ei kun USAssa sitten, vähän tämmöinen shady deal, tiedätkö, kun mä en usko, että Stallonen vielä tänäkään päivänä kauheasti arvostaa sitten. Mä en osaa sitä selittää, onko sillä mitään sananvaltaa siihen, mutta ihme kyllä, että ei ole tullut Blu-rayta vielä, vai onko, en mä ole ihan varma, mutta kyllä tämä melkein kuuluisi Melusinen repertuaariin kyllä ihan heittämällä. Sitten on tämä hieno kantinen. Itse asiassa, voisikohan tämä jopa olla? Hei muuten, näkyykö tämä kuva teille peilikuvana sinne? Katso. Ei näy, ihan oikein se näkyy. Se näkyy mulle vaan peilikuvana. Niin, siis Rebel, niin joo, siis niin, se kansin. Voisiko tää olla uniikki suomikantinen tää Rebeli sitten? En osaa sanoa, mutta tää on dollar-video, tää on ihan hauska julkaisija, tosi käppä ja tosi tämmönen kierrätetty vanhoja mastereita. Takakannessa ei mitään muuta kuin mainoksia toista filmistä ja takakansi teksti justi. Mutta tässä se on Stallone näyttelee semmoista jotain hipsteriä, joka jotain kansalaisaktivistia toimintaa ne tekee. Mä oon kattonut tän niin kuin tyyliin 1 000 000 vuotta sitten, että en osaa sanoa, mutta muistaakseni helvetin tylsä ja paskasti tehty elokuva, kuten Apassikin siinä videollaan sanoo sitten, että ei tästä varmaan sen enempää kannata puhua. Ainoa mikä tässä on niin kuin puhumisen arvosta on just niin kuin tää julkaisu, että tässä on todellakin rahastettu nimenomaan Stallonen nimellä kyllä, että siitä ei ole mitään epäilystä kyllä. Mitäs teidän mielipiteet? Oletteko te nähnyt Rebelin kyllä sitten jo? Hei, onko kukaan nähnyt Rikki 1? Kyllä on nähnyt ja löytyy hyllystä kyllä. Vittu se on paska. Se on ihan vitun perseestä. Mutta hei, Film Collection. Mä en muista otiks mä hömpsyä vielä Rocky 4 äänestyksellä, mutta otetaan se nyt sitten. Joo. Kyllä. Oi. No niin, otetaan kohta filmiralli sitten, kun tulee satku täyteen. Jos tulee, ei mitään. Mutta ei mitään stressiä, guys. Ei mitään stressiä. Rebeli sinne. Mutta sitten oikeastaan, jos mennään ihan kronologisessa järjestyksessä, niin sitten tulee, siis niissä mitä mun hyllyssä on. Mulla ei ole Al Caponea, eikä, mä tiedän, että sitä on Future-filmin DVD, ja sit mä tiedän, että sitten on Brocklynin kuninkaat. En ole nähnyt ikinä. Enkä kyllä Al Capone, eikä Al Capone siinä mielessä kiinnostaa, että se on Steve Carverin ohjaama, eli Steve Carver on ohjannut muun muassa Chuck Norriksen vittu, se oli mikä saakeli sitä, en mä muista. Steve Carver, sanokaa, minkä Norriksen leffan toi Steve Carver ohjasi? Se oli se 70-luvun filmi, se Eye for an Eye, joo, Eye for an Eye varmasti oli kyllä toi.
Onko Vilho nähnyt Tulsa King-sarja? En ole nähnyt kyllä. En ole nähnyt. Apassi sitä kehu, mutta en mä oikein ole sarja-ihmisiä, eikä mulla ole mitään noita suoratoistoja. En mä nyt jaksa sillä lailla niihin panostaa sitten kyllä. Tai katsella niitä sitten. Että joo, mä tajuan, että nykyään siis sarjat on se, mitä ihmiset yleensä hakee, mutta en mieti. Joo, ei kyllä se oli toi Lone Wolf McQuaidin. Oliko sekin ohjannut? No joo, ei nyt takerruta siihen. Joo. Mitä mä nyt oon tehnyt, sanoo Richard Pau. Aatto taas on pöllinyt filmi. Aatto taas on läikyttänyt filmiä, uittanut ne kaljassa taas, kun palauttaa filmit. Niin. Aatto taas sanoi niin. Mutta, Roger Cormanin tuottama ja sitten Paul Bartelin ohjaama Kalmar Rally 2000, jumalauta tässä, jumalauta, tässä on harvinaan. Ja haetaan muuten vielä sitten tämä Future-filmin DVD sitten tuosta, kattokaa kun mä menen sinne. Te voitte katsoa kun mä menen hakeen sitä. Kato, tää on modernia superteknologiaa, niin silloin niin kamera seuraa juuri sinne, missä sinä olet, eikä se, missä kamera on. Deatrake 2000. No niin, se on Futuren Deatrake 2000. Pitäisköhän mun mennä kuselle nyt samalla? Hei, mä menen viemään noin jääpalat tonne kylmään, ettei ne sulaa. Joo, eli lyhyesti elokuva, satiirinen tämmönen. Itse asiassa muuten vähän Robocop tulee mieleen tästä Death Race 2000, tästä niinku satiirisesta otteesta ja tästä maailmasta. Eli tulevaisuuden rallikisa, missä sitten saa palkintoja ja pisteitä siitä, että kun sä ajat noitten jalankulkijoiden yli. Ihan loistava filmi. Hauska, väkivaltainen, splatteria on ja typerä tai no en mä se typerä, mutta siis sellainen niin kuin, hyvin tehty satiirinen ote siinä niin kuin kautta linjan kyllä. Myös David Carradine näyttelee siinä, se on pääosassa. Ja toi Stallonella on pienempi rooli siinä, sitten se oli se Frankenstein. Ei kun Machine Gun Joe-niminen henkilö sitten törkeä tässä. Supermoderni raksaper. Näkyykö mulla perse äsken? Tulsakin kaikki kaudet tuli katsottu näin jälkeenkäteen, ihmettelen miksi ja nikkaus, niin Film Collection on kattonut sen kyllä. Joo, Carmageddonin tekijät on varmasti katsonut kyllä Kalmar Rally 2000 ja tää on ehkä yksi harvinaisimmista suomalaisista kaseteista kyllä. Joskin mulla on vain Betamax-kasetti tässä ja leikkaamaton versio. Tiesittekö sitä, että kun tämä oli ensin kielletty Suomessa, niin sitten kun se pääsi kuitenkin elokuvateattereihin leikattuna, niin se oli 12 minuuttia leikattu, jotain tämmöistä. Niin ihan kaikki nämä veriset kohtaukset, varmaan en osaa sanoa mitä, mutta niin kun, jos näin paljon on leikattu, niin kyllä se on kuule aika monen helvetin torso kyllä sieltä. Ja sieltä tulee Excalibur, yes! Ääniä elokuvalle, Cliffhanger, yeah! Vittu, Excalibur tietää mistä hän puhuu, Cliffhanger on niin sikakova. Joo, kyllä, siitä puhutaan taatusti lisää myöhemmin kyllä, joo. Samaritan on se supersankarielokuva, en ole sitäkään nähnyt, sehän on näitä, oliko se Amazon Primein elokuvia, toi Samaritan, ja siitähän Apassi puhui siinä omassa ohjelmassaan sitten kyllä. Se tulee maanantaina, mä pistän sen 4,5 tunnin videon, pistän sitten linjoille sitten. Voitte pistää taustalle pyörimään, se on mun mielestä ihan hauskaa kuunnella kyllä tossa. Tarvis katsoa Kalmar Rally, joskus aloitin, mutta jäi kesken, en ymmärrä miksi, sanoo Jaatessa. Tosta muuten Death Race 2-tonnisesta olisi hieno saada kyllä hei siis 4K. Tästä on kyllä Blu-ray, mulla ei ole, tää on paras versio mitä meikäläisellä on tää Suomi DVD, mutta miksi ei? 4K. Noihan teki noi Shout Factory noista 4K-laitokset noista Roger Cormanin tuotannosta noin Forbidden World ja Galaxy of Terror ja Humanoids from the Deep. Ei tainnut Star Crashia tullut. Ei tainnut kyllä. Mutta Battle Beyond the Stars tuli. Niin. Mutta miksi ei?
Hei, check it out guys. Miksi ei tulisi 4K:ta? Death Race 2000. Meitsi poitsi taatusti ostaa kyllä. Retribution äänestelee lisää Lokoppia! Lock up! Joo, vankilaleffa kyllä. Kyllä mun mielestä Death Race 2000 on putiikkijulkaisu. Se on se Shout Factorylta tullut Blu-ray ja sitten se, sanois nyt mikä se on se UK-labeli, se on vähän pienempi, se joku Optimum, ei Optimum vaan, otas nyt, onkohan se tuossa Videospaceissa, mä tarkastan sen sieltä onko joku lisännyt sen tonne, ei niin täällä oli se toi. Death Race 2000. Siitä toi tämmönen kuin Signal One Entertainment on julkaissut sen tuolla UK:ssa sitten joo. Mä voisin pistää tän browserin teille näkyviin tosta. Ei sen tarvitse noin iso olla kyllä, mutta siis tässä joo, sieltä löytyy systeemiä. Browser. Toi tosta pois. Ja sitten tässä on mulla tää meikäläisen näkymä tästä. Nämä on kaikki nämä on niinku mun julkaisuja. Täältä löytyy sitten Oho, nyt se on tuolla vähän liian syrjässä noin. No joo, eiköhän se ole siinä. Joo, mutta onko Paradise? Joo, hyvä kysymys. Paradise alle. Mä en ole kyllä ikinä nähnyt. Apassi teki siitä sen jutun, mutta mä en ole kyllä muistaakseni nähnyt Paradise alleuta. Ja tiedän kyllä, että tosta on Death Race 2000 on tehty remake kyllä. Mutta on nähnyt sen joskus, eikä sen mun mielestä muistaakseni ollut kamalan kasonen kyllä. Niin joo, Kalmar oli 12, siitä on DVD, se on toisellakin kansilla kyllä. Tämähän on taisin sanoa Future-filmi, mutta tämähän on Atlantic-filmi, mutta eikö siitä ole se Future-filmi versio sitten? Hei, Halloween Jackilla on Signal Onein bluukka. Onko sä muuten Halloween Jack, niin onko sä nähnyt tota leffaa? Kannattaa meidän katsoa, se on hauska elokuva kyllä. Paradise alle on aika keskinkertainen sanoa. Sami Elamaa, joo, niin varmastikin. Jes, mutta mennään eteenpäin. Näin vähän huonosti järjestyksessä tässä näen, mutta onko mulla mukaan Rebelistä joku pahvikantinen versio? Mä en tiedä. Toi ei ole kyllä niin hyvä filmi, että mä alkaisin sitä vartavasten kyllä etsimään sitten jo. Mutta sitten meidän pitää kyllä siirtyä haetaan rokit täältä. No niin, rokit haetaan hyllystä. Joo, siinä näyttäisi olevan roki. Miten joku saatana aatto on varmasti tullut väärään järjestykseen pistää nämä mun hyllyssä. Elikkä ihan päin helvettejä on pistetty nämä tuolla hyllyssä. Mutta huomioikaa, mulla ei ole roki 3 VHS. Ei todellakaan ole. Ei ole mun vika. Oon yrittänyt hankkia, mutta ei ole vielä löytynyt kyllä. Ei se mikään maailman harvinaisin, mutta kuitenkin. Siinä on 4K. Mulla on tällainen lappeltaan näin. Ja oliko mulla joku Rocky-boksi sitten? Se voi nyt kyllä. Mä en kyllä muista, että mulla olisi mitään Rocky-boksia Blu-rayna sitten. Vai oliko? Onks mulla Rocky-box? Tiedättekö te, onks mulla Rocky-box? Katsotaan vähän täältä hyllystä sitten.
Jos mulla on Rocky-boksi, niin se on... Olisikohan mä johonkin jossain kohtaa antanut sen palkinnoksi jollekin sitten. Mulla meinaan on ollut kyllä semmonen joskus. Ei näy nyt. Täytyy vielä tutkia. Ei kyllä, en mä kyllä muista, mä olisin vähän aikaa nähnyt kyllä Rocky-boksia. Joo, puhutaan niistä. Ei vitsi, en mä... Pitäisikö mun... Täytyy käydä kusella, mutta mä en kehtaa ottaa kameran. Mä en ole vielä niin slämmännyt, että mä kehtaisin ottaa kameraa mukaan. Ne. Mulla on tullut lahjoitusboksen Rocky Box Bluekkana, mutta pidikö se... Joo, ei, siis mä muistan sen, että mulla on ollut se niin kuin ihan omastakin takaa kyllä toi Rocky Boxi. Katsotaan, onko se tässä mun listalla. Jos me mennään tähän vaikka Rocky 2. Ei mulla kyllä oo. Mutta mun mielestä mulla oli joskus tän näköinen boksi. Oli tän näköinen boksi. No joo, ihan sama. Puhutaan sitten Rocky Balboasta, saakeli. Niin. Kyllähän se niin on, että kyllä tää Rocky on varmasti Stallonen tunnetuin hahmo. Ja varmastikin niin kuin yksi maailman tunnetuimmista elokuvahahmoista kyllä. Ja vaikka en ole urheiluelokuvien ystävä, niin kyllä Rocky ensimmäinen on koskettava, hyvin tehty draama-elokuva, eikä mun mielestä tässä ole niin sanotusti pääosissa tämä niin kuin itse urheilu, vaan tässä on pääosissa nimenomaan tämmöinen, tämä on niin kuin character study tämmöisestä miehestä, joka haluaa menestyä ja tekee paljon duunia sen eteen. Mies, joka ei välttämättä ole ehkä penaalin terävin kynä, mutta kuitenkin hän pystyy niin kuin sinnikkyydellä ja kovapäisyydellään voittamaan itselleen titteli ja sitten voittamaan mahdottomalta tuntuvan nyrkkeilyottelun. Joo. Tai no ei voittaa, mutta kuitenkin pärjäämään siinä todella hyvin. Joo. Hieno filmi ja kunnon molokannet siinä. Ja nythän kun tässä oltiin, niin ei vitsi, mikä vittu, kenen idea oli tehdä tämmönen kanssa? No okei, no ei tääkään nyt varsinaisesti ole mikään nyt maailman paras tää VHS kanssa, mutta niinku, come on, ei mitään tommoista tyhmää kantta. Kyllä. Mitäs pelottaisin sanoa, että minusta tuntuu, että Rambo on kuuluisampi. No, niin no vähän mielipideasia. Kyllä mä otan Ramboon, no siis, eiköhän ne ole aika tasoissa kyllä, mutta tuleeko King Kong Gravy? Ei nyt tällä hetkellä ei ole suunnitelmissa, mutta miksei joskus? Pistetään korvan taakse kyllä. Rokut oli kovaa paskaa jo senkin takia, ettei niitä Suomessa leikattu. No joo, se on ihan totta. Itse asiassa olet väärässä. Elokuvateatteriversiosta Rocky 4 leikattiin pois kaikki ne kohtaukset, missä näytetään politbyroota siellä Neuvostoliitossa. Se äijä, mikä vähän näyttää Mihail Gorbatsovista, niin se leikattiin pois. Joskin tässä sitten VHS-versiossa ne on mun tietääkseni tallessa. Muistaakseni näin. Toivottavasti en sanonut paskaa kyllä. Mutta sitten tuli elokuva Rocky 2. Uusinta ottelu vuodelta, oliko se 80 vai 81? No kuitenkin. Ja tässä kyllä niin kuin, mun täytyy sanoa, että mä en ole kyllä mikään Rocky 2 fani. Siis tää on niin kuin, jotenkin niin kuin, tiedätkö, Rockista on tullut ihan vitun tyhmä. Ja siis semmonen typerä ja semmonen ärsyttävä tumpelo niin kuin, siis ärsyttävä hahmo. Se on menettänyt osan tästä charmistaan kyllä. Että niin kuin, sori nyt vaan, jos siellä niin on, mitäs nyt tapahtuu? Sori nyt vaan, jos siellä on hirveästi Rocky-faneja kyllä, mutta Rocky 2 faneja, mutta
Kyllä. Okay. Mennäkään pikku hetki, tässä tapahtuu jotain. Tämä varmaan crashas toi mun näkymä tossa. No, katsotaan mitä tapahtuu. Niin, mutta Rocky 2 ei ole mun mielestä kauhean hyvä jatko-osa. Siitä puuttuu semmonen henki ja myöskin niin kuin, tiedätkö, ei niin kuin, tiedätkö, ei vaan toimi kyllä meikäläisen mielestä kyllä. Joo, niin kuin siis ihan sikatyhmä niin kuin toi Rockiksi tehty. Rockista on tehty ihan sikatyhmä tässä elokuvassa. Ihan sikatyhmä. Joo. Katsotaan nyt sitten, mitä täällä tapahtuu, niin jos mä pistän tämän studiologin uudestaan tästä. Continue. Joo. Yes, sir. Noniin. Nyt se tuntuisi toimivan. Siinä oli joku token refresh-ongelma. Kyllä Vilho osaa vaan niin hyvin hyräillä elokuvista musat niin kuin Rockit. No joo. Gonna fly now. It's so hard now. Joo. Sitten mulla oli kyllä Rocky 2. oli myös sitten tämä 4K Ultra HD, ja kyllä mun mielestä näissä kaikissa on hyvä kuvanlaatu näissä 4Kissa. Vähän nyt ehkä tää, hetkinen, onko tää väärinpäin tää mun paketti näköjään, joo, se on. Aatto taas on pistänyt väärinpäin tän se lainas sitä ja on pistänyt sen väärinpäin, saakeli. Richard Papen. Ihme, kun ei ollut uittanut kaljassa sitten koko Steelbook. Joo. Mutta Rocky 2 tosiaan 4K. Ja kyllähän nyt, siis siinä mielessä, jos mä katselen Rocky-elokuvia, niin kyllä nyt pitää kaikki varmasti katsoa siinä kohtaa. Että en mä 2 ohita. Mutta jatketaan tuosta vielä sitten myöhemmin. Mä kerron Rockista, mitä mä oon mieltä tuosta sitten näistä jatko-osista vielä eteenpäin sitten. Ja sitten tuli Rocky 3, mutta sitähän mulla ei ole kyllä ei ole VHS-nä, mutta löytyy tämä 4K kyllä sitten, ja se on kyllä kumma, että Rockilla aina on joka elokuvassa Rockilla on joku aivovauria siitä sitten, ja tää on niinku lääkärit varoittelee, että joo, tästä nyt ei mitenkään pysty selvitä, älä enää ottele, ja mitä enemmän se saa iskuja kehässä, niin tuntuu, että se vaan fiksuuntuu sitten, ja tässä se on huomattavasti fiksumpi henkilö tässä, ja kyllähän tässä nähdään Mr. T sitten, ja se on loppuun legendaa aina Thunderlips, Hulk Hogan tappelusta lähtien, ja sitten tulee tosiaan toi Mr. T siihen, ja sitten Apollo Creed alkaa kouluttamaan Rockia. Tämä on huomattava parannus 2 kyllä, ja helvetin kovat musiikit, Survivorin Eye of the Tiger, ei sitä voi olla unohtamatta kyllä, että Eye of the Tiger, 90, oliko tämä 82 vuodelta sitten, ja tämä mun mielestä on semmoinen ensimmäinen, tiedätkö, Rocky on päivitetty nyt kunnolla 80-luvulle, vaikka oliko Rocky 2 80 tasan vai 79,
Niin tää on mun mielestä selvästi tuntuu paljon enemmän 80-lukulaisesta elokuvalta tää Rocky 2 kyllä ja kaikki ne musiikkeina ja kuvaustyyleinä ja niin jne. Joo, siis mä luulen, että kakkosessa sitä Rockia luotiin, niin kuin Veini sanoi, niin kakkosessa Rockia lyötiin niin kovaa päähän, että se tajunta palasi siitä sitten. Kyllähän ne tuossa hakkaa sen saatanan kusipään siinä lopussa. Niin siis kakkosessa, joo. Rocky kakkosessa syltti on kehitysvammainen, sanoi Teveni. Miksei Hollywoodissa kasva kieloja, koska kielot vaativat viileää varjoissa ja kostea metsämaata sekä kunnon talvilla. Okei. Okay. All right. Joo. Joo, hei, Nobody ihan hyvin sanottu, että samanlainen kasarikäsittely tuli Rockille kuin Deathwishille kakkosen myötä sitten, kyllä. Joo, siis kolmosen myötä, anteeksi joo. Deathwish 3 on ihan omaa luokkaansa kyllä kasari. Elokuvien kaanonissa niin sanotusti kyllä. Niin, mitäs siellä muuten Tutipuntti, Tommy Lee Cooper heitti 5 euron supersäki. Heitetään lusikkasoppia, hyvää iltaa. Syltiltä semmoinen lapsuuden suosikki, kun nousee ylitse munen kuin Demolition Man. Heitetään se tänne top-listalle sitten. Demolition Man todellakin ansaitsee paikkaansa siellä. Demolition Manne, kyllä. Ja Tutipuntti sitä sitten heitti superchat ja ärsyttää kakkosen, kun Rocky on semmoinen, osaaks mä lukea? No melkein. Oliko mitään, mihin Tutipuntti halusi sijoittaa tämän viitosen? Sano sinne chattiin. 3 Deathwish on loistava kyllä. Joo, mä oon ihan samana kyllä. Hintti, olen kiven kovan. Okei. Vain niin. Well, that's a nice thing to know. Joo. Mutta sitten kaikkien aikojen Rocky, ja jos minulta kysytään, niin Rockin tarina loppuu minun osalta tähän elokuvaan. Tietysti se on Rocky 4, veitsi, ei tästä mihinkään pääse. Jumalan kautta Rocky yksinään menee voittamaan koko kylmän sodan ja vastaan koko Neuvostoliitto siellä punakoneen saakelin paskahousu. Ivan Drago saatana, se vetelee sitä turpaan niin perkeleesti. Oi, kun on niin hyvä filmi. Niin hyvä filmi kyllä, ettei mitään järkeä. Siis niin hyvät musiikit ja kaikki on niin sikahyviä, ettei paremmasta kyllä ole niin kuin meinaan välillä kyllä tästä kyllä. Tässä elokuvan kaanonissa niin sanotusti kyllä. Miksei toi muuten päivitynyt saakeli toi mun helvetti. Toi. Ottakaa pieni hetki, mä otan tää uudestaan tähän. Otetaan tästä. Näin. Niin. Joo. Nyt supersäkki näyttää nollaa, mutta ei se oikeasti ole nolla. On tää tekniikka vähän muuttunut tässä kohtaa. Heitetään tähän uusi browser-ikkuna. Top-lista. No niin.
85 se on, joo. Kyllä se varmaan sitten tosta, jos tulee superchattia, niin se muuttuu siitä se luku sitten jo. En ottanut huomioon tämmöistä systeemiä tähän, mutta joo, ei mitään. Vielä yksi kerta tämmönen tehdään tähän, että browseria, joo. No. Okei, en tiedä. Sepi XX sanoo, että itselle oikein 4 nappaa. No kyllä mulle nappaa, se on ihan sika hyvä. Se on ihan sika hyvä. Joo, mutta sitten löytyy kyllä tästä tämä 4K Ultra HD vielä, eikä siinä mitään ongelmaa sinänsä ole kyllä, että hyvänlaatuinen kuva, ja tästähän löytyy myös sitten tämä uusi Director's Cut sitten, jonka Stallone teki muutama vuosi sitten, ja mä en oikein tajua, että minkä takia se on muutettu tiettyjä asioita. Tavallaan ihan mielenkiintoista nähdä siis vanha elokuva, joka on tosi tuttu, mutta sitten se on tehty niinku uudella lailla. Käytetty erilaisia kohtauksia, sisälletty uusia kohtauksia, sitten taas toisaalta poistettu tuttuja kohtauksia sitten, niin ihan mielenkiintoinen setti kyllä tämä, mutta onneksi, siis niin kuin onneksi, näin se pitää Juman kautta tehdä, että jos sä muutat omaa elokuvaa, herra ohjaaja, niin sisällytä silti vanha versio, niin kuin, eikä mitään tämmöistä George Lucas-hommaa, että joo, että tämä on nyt tämä uusi versio, se on niin kuin ainoa, mikä siitä on saatava. Tämä on niin kuin sitä, mitä katsojat haluaa, siis niin kuin, koska mä oon sitä mieltä, että jos elokuva, kun se julkaistaan, niin se ei ole enää niin kuin välttämättä enää ohjaajan niin kuin omaisuutta, vaan se kuuluu kaikille ihmisille, jotka sen on nähnyt, ja varsinkin ne, jotka fanittaa sitä, niin mun mielestä se on niinku reilua pitää se semmosena. Niinku. No joo, ei nyt tietenkään, jos sä nyt muutat jonkun vaikka yhden ääniefektin tai jonkun niinku vähän värimaailmaa, niin okei, ei se nyt vielä maailmaa kaada, mutta niinku, jos elokuvaa muutetaan näin merkittävästi kuin esimerkiksi tätä elokuvaa, niin kyllä siinä vaiheessa niinku mun mielestä täytyy olla sillä semmoinen systeemi, että tää on pakko niin kuin, tiedätkö, pitää se vanha versio myös mukana kyllä. No, pistetään tonne sitten taakse. Living in America, sanoi Jaatesakari kyllä. Yes. Jouduin kasarina toimitusjohtajan puhutteluun, kun olin vuokrannut Rocky 4-leffan ja katsoin sitä neukkarissa. Piti oikein koko firma seis, kun kaikki halusivat katsoa leffa. Joo, okei, hei, siis hieno. Niin mä olisin kans tullut katselemaan sitä kyllä. Just näin, vittu tästä uudesta versiosta puuttuu kokonaan niin kun se robotti. What gives, niin kun. Minkä takia? Minkä takia? Ja siis niin kuin, hei, syltty perhanan saakeli jäbäliini, niin miksi et saakeli tehnyt Cobrasta semmoista versio? Ei. Rocky 4 on täydellinen, sitä ei tarvitse muuttaa mitenkään, mutta Cobrast, siitä olisi kyllä varmasti saanut kyllä niin kuin, ainakin niin kuin pidemmän version sitten kyllä. Mä toivoin sitä Cobrasta vielä joku päivä semmonen pidennetty versio saadaan. 4 Director's Cut oli mielenkiintoinen, mutta tästäkin eteenpäin maailman tappiin asti katsolla mennä aina se alkuperä. Kyllä. Ja mähän viime vuonna, kun puhuttiin 85 vuoden elokuvista, niin mä katselin peräkanaa sen vanhan versio ja uuden versio. Ja se on, niin kuin sanottu, Eismänikin sanoi, niin se on mielenkiintoinen versio, mutta niin kuin, kyllä mä tästä lähtien niin ihan taatusti niin katselen kyllä sitten tämän
uuden version sitten paljon paljon mielemmin. No niin, nyt tää hyvä tää korjautui tää superchatti, kun joo. Tää on tosi teknistä juttua, mutta siis mä oon merkittävästi muuttanut tätä mun tätä superchattia, tää Visa-hommaa tällainen. Siis mä en nyt mene yksityiskohtiin tässä, mutta on erotettu toi Stage ja sitten toi Studio. Sen takia muun muassa toi top-lista näkyy sitten tuo reunassa, paitsi sitä nyt se ei näy, koska se on piilotettu sieltä. Ei, kyllä se näkyy siellä. Rambo 4 on parhautta erityisesti pommiviidakossa, sanoo Volvo Tommi. Ja Rambo 4 ehdottomasti pisteet kotiin, kyllä se kuuluu kyllä yleissivistykseen kyllä. Ehdottomasti, that for dang sure, man. Se oli syltymiestä liikaa, sano Spedeäijä. Niin, Rambo. Miksi toi yksi viesti pysyy tuossa koko ajan? Tosi persistent toi Tommy Lee Cooperin viesti. Noin, nyt se lähti menee. No niin, ei siinä mitään, kiitos tosiaan Tommy Lee Cooperin viesti ja Volvo Tommin viesti kyllä ja Tutipuntin viesti kyllä. Mutta joo, tosiaan tää on vähän tämmönen tekninen demo niin tänä iltana kanssa kyllä. Pitkä kobra, oikea pyythoni kyllä. Joo, mieluummin alkuperäinen tästä eteenpäin kyllä. Tulee munkin katsottu. Siis sanotaan, että jos en mä tee jotain videota tai jotain täällä, mikä vaatii sitä, niin en mä näe mitään syytä. Ja niin kuin sanottu, mielestäni Rockin tarina loppuu tähän kohtaan. Siis niin kuin, se on niin kuin, that's it. Mun mielestä Rocky lähti tyhjästä, nousi, kunnes hänestä tuli universumin mestari. Siis jos Rocky viitosessa, ainoa mitä ne olisi voinut tehdä tässä, niin ne olisi ollut sillä, että Rocky lähtee niin kuin ulkoavaruuteen, tiiäksä, haastaa niin kuin tyyliin joku, tiiäksä, Jupiterin mestari. Niin kuin, se on ainoa, mistä sitä voidaan enää mennä niin kuin edespäin. Tää Rocky viitonen, niin tää on ihan vitun paska, tää on ihan vitunmoinen askel taaksepäin. Mä en ymmärrä, siis jos joku sanoo, että niin kuin Rocky 5 on tosi hyvä, niin mä en ymmärrä sitä. Mä en tosiaan ymmärrä. Okei, sit mä en voi ymmärtää, jos tää on niinku ensimmäinen Rocky-elokuva, mitä sä oot ikinä nähnyt, ja sä oot kattonut tämän killinä niinku, tiiäksä, 10 kertaa päivässä. Okei, sit mä ymmärrän, mutta muuten en todellakaan. Ihan paska. Ja siis niinku, miten Pauli on voinut kaikki Rockin rahat tuhlata? Mä en pääse tästä niinku yli. Niinku. Siis, minkä takia Pauli on palkattu niinku johonkin rahakirstuhoitajaksi siinä? Niinku? Eikö Rocky voisi palkata jonkun oikeasti niin kuin, tiedätkö, kirjanpidon ammattilaisen tilitoimiston niin kuin, huoltaan näitä rahoja ja lakimies saatan. Ei, Pauli saatan. Pauli on heti tuhlannut kaikki. Niin kuin, vittu mikä dumbass. Tämä elokuva pitäisi kertoa siitä, kun Rocky vetelee Paulia turpaan koko ajan. No okei, joo. Nyt ehkä vähän niin kuin, takerrottiin tyhmään asiaan, mutta niin kuin, Rocky 5 on mun mielestä huono elokuva. Tässä ei ole mitään jännitettä, ei mitään. Niin tämä tarina menee, niin kuin, 4 se on näin, ja sitten tässä se menee niin kuin, tiiäksä, pörssikurssin lailla niin kuin, sinne ihan niin kuin, pohjalukemiin kyllä. Onko tämä edes niin kuin, kalkkuna mielessä hauska? No ehkä jossain määrin, mutta ei saatana. Lily heittää 2 €, kiitos, tämä tuli tarpeeseen. Nyt otetaan vähän tätä Stallone Slammeri. Hei muuten, koska toi Slammerimaali meni? Tavoite saavu. Hei. Mä en yhtään huomannut tota. Slammeritavoite saavutettiin. Ai tossahan se on. Tavoite saavutettu. Okei, se meni multa ohi. No niin. Ei mitään. Rocky on Champion of Space on Rocky 5. Joo, kyllä. Joo, hei, ei, siis kyllä, otetaan nyt ne slämmerit, mitä on luvattu, ja seuraavaa slämmeriä tiskiin sitten slämäytetään nyt. Ja hei, kyllä minä olen nähnyt Rocky 6, se on huomattava parannus tohon 5, ei kun Rocky Balboa. Ja olen nähnyt ensimmäisen Creedin, se on ihan hyvä. Mutta siis sitä mä tarkoitan sillä, että mun mielestä Rockin tarina loppuu siihen 4, että siis vaikka on ihan hyvä toi Rocky 6 tai Rocky Balboa, niin ei se, tätä ei tarvi, tää elokuvan ei tarvi olla, on se ihan kiva, ihan kiva nähdä tuttu hahmo, mutta niin kuin,
mielestäni tämän Rokin saaga saavuttaa kliimaksinsa 4. ja kaikki siitä eteenpäin on vähän. Ja 5 on tosi paska. Mä en ole nähnyt kuin se ensimmäisen Creedi. Ja nyt slämäytetään niin. Kiitoksia katsojat, kiitoksia kaikille tilaajille, kaikille katsojille, kaikille tukijäsenille ja kaikille uijujujäsenille ja supersäkkijäsenille ja kaikille superchattajille. Tämä on teille. Äkkiä 5. No kyllä se mun mielestä se 5 on noin huono. Tominkaan on ihan vitun paska. Siis ainoa hauska siinä 5 on se, että siinä on se siis katutappelun poliisit seuraa vierestä. Oikeassa elämässä ne ei varmaan kävisi näin. Siis nyrkkeilyn entinen maailmanmestari pieksee jonkun äijän kadulla ja kaikki vaan kattelee sen. Okei, whatever. Mutta kiitoksia vielä kerran. Nosta Ville housut ylös, perseen reikä näkyy. Miten mun perseen reikä voi näkyä, jos mä istun tässä? Joo. Mutta mulla ei ole muita Rocky-elokuvia. Siis tässä oli nyt Rocky-spesiaali Videospacein tiimoilta sitten. Ja ehkä me puhutaan joskus myöhemmin sitten taas Rocky-elokuista. Ainakin sitten Rocky 5 yhteydessä sitten vuoden 90 elokuista. Joo. Joo, mä en ole asunut tynnyrissä. Mä tiedän, että 5 tai Creed 2 on Dolph Lundgren kyllä. Kyllä mä tiedän, mistä siinä on kyse, mutta en mä vaan ole nähnyt sitä. Eikä siis, mun tarkoitus, kun mä sanoin tämän, että Rockin tarina loppuu 4, mun tarkoitus ei ollut kritisoida näitä uudempia elokuvia, vaan mun tarkoitus oli vaan ilmaista se, että mun mielestä tämä tarina saavuttaa semmoisen kliimaksi. Siis Rockista muodostuu paitsi tämmöinen arjen sankari, niin se kasvaa elämää suuremmaksi supersankariksi. Joten tämä on looginen päätös, tämä Rocky 4. Ainoa, mistä sitten mentäisiin avaruuteen tai joku jumalten taistelu, niin se voisi olla vielä isompaa, mutta joo, mä ymmärrän, että minkä takia semmoista nyt ei varmasti ole tehty, koska se olisi typerää, mutta jos ymmärrätte tämän pointin, mitä mä tässä haen, niin hyvä. J-Lavit Randomis heittää 3 euroa ja sanotaan hyvää viikendiä. Todellakin hyvää viikendiä sinä J-Lavit Randomis. Onko toi muuten, mä en muista aikaisemmin tuommoista nimimerkkiä, että tervetuloa kanavalle, jos olet nyt uusi täällä. Joo. Mennään eteenpäin hei tässä mun hyllylistalla sitten. Ja seuraavahan filmi täällä on sitten kyllä semmonen kuin tuoltahan se löytyy, niin äsken käsiteltiin Rockit. Voidaan mennä sitten heti kuule. Multa puuttuu välistä muutama, mutta ai jumalauta. Ihan vitu hyvä. Sitten mennään etsimään, että mistäs me löydetään tämmönen elokuva kuin Nighthawks. Kuselle taas. Mä en ole kusella taas. Heitetään nää tonne. Siinä on mun kattiloita, laseja. Siellä on kaikkea. Täällä ei naisia asu. Tää on poikamiehen kämppä. Jos nyt tämä saattoi tulla teille ehkä yllätyksenä, että täällä ei asu mama sitossia. Tästä kuule löytyy Kadun haukat heti Maratonarin vierestä. Ja jos en nyt ihan väärin muista, niin mun mielestä Kadun haukat, niin onko mulla on se DVD kyllä, mutta saattaa kuule olla, että mä oon heittänyt sen tonne mun DVD-arkistoon. Niitä mä nyt en jaksa alkaa penkomaan, mutta Universalin leffahan se on, mutta ei se taida enää tässä hyllyssä olla, että se on Joo. Ei ole. Oliko tämä muuten Bruce Malmuthin ohjaama vai kenenkäs ohjaama tää oli?
Joo, muistin jostain syystä oikein. Bruce Malmuthin ohjaama, eli sama sälli, joka on ohjannut ton Steven Seagal-elokuvan ton Hard to Kill. No niin, Margot mukana. Hyvä. Hard to Kill, mutta tässä elokuvassa siis on juoni seuraava, että Sylvester Stallone esittää tämmöistä newyorkilaista kyttää, joka sitten on saanut vihjeä, että sinne paikalle on saapunut kaupunkiin semmoinen terroristi nimeltä Wolfgang, jota etsittää itse Rutger Hauer, eli Rutku. Eikös tämä ollut Rutkun ensimmäinen amerikkalainen elokuva? Tämä on ihan sikahyvä. Tämä on ehkä enemmänkin tämmöinen niin kuin eurotrilleri. Tämä on toimintatrilleri, mutta mun mielestä tämä, vaikka tämä on, onko tämä 82 vuodelta, 81 vuodelta, niin tämä on silti ehkä enemmän semmoinen niin kuin 70-lukulainen elokuva. Mulle tulee paljon enemmän tästä mieleen joku Serpico, kun tulisi mieleen vaikkapa Beverly Hills Kyttä. Eli tiivistunnelmallinen thrilleri ja Rutger Hauer vetää ihan sikahyvän roolin tässä. Ja Stallone on ihan hyvä tässä kanssa ja saakeli sentään tästä olisi kyllä niin hieno nähdä se pitkä versio, koska tarinahan kertoo se, että Sylvester Stallone oli mustasukkainen Rutkulle ja se oli niin hyvä roolisuoritus, niin se leikkeli helvetisti pois Rutkun roolisuoritusta vartin verran ja sen lisäksi myös leikkasi siitä pois, kun lopussa se ampuu selkään Rutkua, niin oliko se, että se ampuu 1 tai 2 kertaa, mutta siinähän selvästi näkyy, että se selässä on 6 reikää, seinät täynnä verta. Vittu, sitä pitkää versiota ei ole missään koskaan julkaistu, ja ilmeisesti nämä matskut on lopullisesti tuhottu kyllä jo. Helvetin hyvä elokuva. Siis ihan varmasti Jaate Sakari, niin suosittelen kyllä helvetin. Kannattaa ehdottomasti katsoa kyllä tämä. Tosi vähän, tai siis mun aliarvostettu Stallone elokuva kyllä. Ja vähän tunnettu, mutta ei tämä nyt klassikkoja ole, mutta kyllä mä sanon, että helposti 4 tähteä on kyllä. Ja ilman muuta Rutger Hauer-fanille tämä on tärkeä elokuva Rutkun filmiuralla. Ja niinhän se oli, että Rutku meinasi vetää Stalloneen turpaan saatana, kun se oli se loppukähy, missä, no ei kai se spoileri ole, että pahista ammutaan siinä ja Rutku on pahis. Ja Stallone oli sanonut, että se joku vaijerin vetäjä tai joku semmoinen, tiedätkö, että kun mä ammon, niin vetä se oikein kunnolla sieltä toi jätkä lentää. Ja se oli vetässy ja oliko se niin, että Rutkulta meinasi käsi lähteä sijoiltaan ja sit se oli saatana, tää oli niinku viimeinen niitä ja nyt tulee turpaan saatanan kusipää perkele. Ja siellä oli tullut nahistelua siinä sitten, mutta ilmeisesti mitään ei ole tapahtunut ja mä en tiedä, onko Rutger Hauer kauheasti puhunut tästä elokuvasta sen jälkeen, eikä varmaan Stallonekaan. Ymmärtääkseni vähän niin kuin huono maku jäi kaikelta suuhun tähän, mutta ei se siltä mitään. Tämä on kyllä hyvä elokuva. Tämmöinen euroterroristi-elokuva, eurotriller-tyylinen elokuva ja vähän epätavallinen elokuva Stallonen uralla. Ja no ei ehkä välttämättä Rutkun, mutta kuitenkin mielenkiintoinen cocktail tämmöistä niin kuin Amerikka kohtaa Euroopan sitten. Ilman muuta. Jaate Sakari, ota haltuun tämä elokuva kyllä. Mulla ei ole kyllä Blu-rayta, se on kyllä vähän harmittaa. Se DVD löytyy ja se on paras versio, mikä mulla on jostain. Mutta sitä mulla nyt ei ole tässä, se on jossain kansioissa sitten. Jees. Kiitos. Kiitoksia tästä elokuvasta. Mitäs sieltä sanonut? Ei no ma'am, short selection bluukka, mutta joo. Siis Mikko Heinonen, tästä ei ole parempaa versio. Siis mun mielestä tämä suomalainen VHS on leikkaamaton, suomalainen DVD on leikkaamaton ja myöskin sitten toi Shout Factory, ne on samoja versioita sitten, että ei ole parempaa julkaisua valitettavasti tästä leffasta sitten. Joo, no niin, hei, mä menen kuselle nyt, no niin. Kuuselle, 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 en paskalle, en runkolle, eikä myös Yrjölle, en. Mä oon kuusella, en paskalla. En Yrjöllä, en runkolla.
Ei vittu, mä oon tyhmä. Pesen kädet nyt. Kukusee, kukuselle mä meen. Tiu. No niin, Margot hereillä. No niin. Halloween Jack sanoi, että täytyy kyllä toikin filmi laittaa harkintaan ja katsomislistalle. En ole näe. Joo, ei, siis... Okei, mä en nyt halua hehkuttaa liikaa, siis sellaista niin kuin, on niin kuin korkeat odotukset, mutta siis sanotaan näitä, siis thrilleri-elokuvia. Jos sinua kiinnostaa esimerkiksi elokuvaa nimeltä Maratonari, tämä muuten oli mun videohyllyssä Maratonarin vieressä, niin kyllä sun varmasti kannattaa katsella. Street Hawks, kyllä. Tuli sellainen mieleen, että eikös jossain ollut puhetta, että The Devilsistä tulisi vihdoinkin se alkuperäinen. Kyllä joo, siis sehän oli justiin, sai uutisotsikoitakin siellä, jopa ihan Suomessakin, että Devilsistä oli Cannesissa oli toi esitys. Niin ja se oli se pitkä versio, ja Warner Bros. On sanonut, että kyllä tästä tulee 4K tulee sitten myöhemmin tänä vuonna, että mä veikkaan, jos mä heittäisin villiveikkauksen, niin mä veikkaisin, että Warner Bros. Pistää Devilsin Halloweenin aikaan pihalle. Mä veikkaan näin, voin olla väärässä, tämä ei ole mikään tieto siis, tämä on mun hunch. Maratonin on kyllä hyvä sanoa Osin Los Angeles. Kyllä, maraton on ihan sika hyvä. Onko muuten Angelissa nähnyt, kai sä oot nähnyt Street Hawks? Yeah. Rambot kehii, sanoo elokuvien maailmassa. Kyllä ne tulee. Ihan taatusti tulee. Joo. Missäs me oltiin sitten? Kai me nyt sitten varmaan ollaan Rambossa, koska nimittäin minulla ei kyllä ole sitten tästä välistä kauheasti muita. Ja sittenhän tulee oikeastaan sitten seuraavaksi tulee varmastikin First Blood vuodelta 1982. Ja näinhän se on, että Sylvester Stallone oli sitä mieltä, että tämä oli todella epäonnistunut elokuva. Ja ensimmäinen leikkaus oli yli 2,5 tuntia ja se ei toiminut ollenkaan. Se meinasi, että tämä tuhoaa hänen uransa. Ja mun on jotenkin vaikea ymmärtää, että miten tämä voi olla, koska tän on ohjannut Ted Kotcheff, joka kuitenkin ohjasi Australiassa niin kuin semmoisen loistavan filmin kuin toi Wake in Fright. Niin onko se sitten se leikkaus, tai se tyyli, mitä Ted Kotcheff tässä elokuvassa hakee, onko se enemmän jotain sellaista maalailevaa sitten näin? Mutta tämä on just elävä todiste siitä, että jos sä leikkaat elokuvaa eri tavalla, niin siitä tulee jotain ihan muuta kyllä. Siis ihan sairaan kova elokuva siis, niin kuin, ei, mä vähän veikkaan, tämä elokuvakatras ei varmastikaan niin kuin, ehkäpä Videospace-katsojien Videospace-katsojille ei tarvitse selittelyä sen enempää. Siinähän on First Blood, alku oikeilla kansilla. Jos First Blood on hyllyssä, se pitää olla tämmöisiä kultareunuksisilla läpinäkyvällä kannella. Sittenhän tuli myöhemmin tämä harmaakantinen versio. Joo, sekin on ihan hyvä. Sittenhän mulla on myös Ramboista, on Rambo 3, 10 minuuttia leikattu versio. Sitten on Rambo 2 VHS tässä, sotakone, joka uhraa henkensä, vaikka henkensä. Ja sitten löytyy täältä, kyllä, yes sir, Rambo 2 First Blood, sieltä löytyy, yes sir. Pidetään ne tossa vielä. Sitten mennään tänne, hyvät seniors ja senioritas. Laserdiski ja Acemanille tästä kuuluu varmasti isoin mahdollinen kiitos. Täältä löytyy First Blood laserdiski ja Rambo 3 laserdiski ja sitten löytyy Rambo First Blood 2 siitä sitten, ai.
Oi. Otetaan sen, mä oon ihan taattu, että mä unohdan tän Assassins. Mä en tiedä, siis mä oon nähnyt Assassinsin varmaan niin kuin, tiedätkö, viimeksi silloin, kun se oli elokuvateattereissa. Ja se oli kyllä mun mielestä tosi paska. Mutta otetaan nämä Rambot laserdiskit tähän. Ja haetaan nämä VHS-kin. Ja sitten, mullahan nyt ei enää ole näitä Blu-rayta tietenkään, koska tuli 4K tossa, niin otetaan nämä VHS tuohon. Kerätään Rambot tähän. Noin. Ja sitten haetaan täältä. Mä en ole nyt valitettavasti ostanut sitä uutta Lionsgatein Rambo-boksia. En mä nyt ole jaksanut. Niin Rambo 2 oli tossa. Missä? Onko Aatto on vittu laina? Satana Aatto perkele laina. Rambo. Last Bloodikin löytyy. Rambo 3. Joo. Rambo First Blood. Ja sitten, eikös mulla nyt oo kyllä toi Rambo 4:nkin jossain se Blu-ray. Satana. Ja olikos mulla nyt täällä sitten vielä Future-filmillä? Niin, hei, tässä muuten on Expendables 1 ja 2. Nyt kun ne löytyy, niin otetaan ne samalla sit messiin tosta. Olikohan mulla Rambo 4:sta? Ei mulla taida sitä mitään 4K-talta. Se Rambo 4:sta on vaan toi. Se Future. Siis Rambo 4:stahan löytyy 2 suomalaista Future-filmin Blu-rayta. Ja toinen on se Director's Cut. Sitä mä en ole edes ikinä nähnyt. Kuulemma, siis en mä vittu kato mitään semmoista, mikä on väkivallan osalta siistitty sitten. Että mun mielestä tää Rambo 4, tää on ainoa oikea versio, vaikka en ole sitä uutta nähnyt, niin tää teatteriversio on ainoa oikea saakeli versio kyllä tästä elokuvasta minun mielestäni. Ja sitten vielä tietysti sokerina pohjalla on tässä tämä setti. Niin haetaan täältä, sori mä en nyt näe teidän viestejä sitten, jos siellä joku ahkerasti chattaa. Siinä Rambo. Niin täällä nyt sitten on vielä sokerina pohjalla. Oi, malauta. Tässä on Rambo First Blood. Elikkä tää on niin kuin megasaatanoitten kingien kingi. Elikkä Canal Plussa. Toi levy on varmaan sama kuin mikä tuossa Suomi Blu-rayssa. Mutta ui. Malauta. Mä sanoin, että kyllä jumalauta. Mutta puhutaan nyt sitten vähän Rambosta sitten. Otetaan tää nyt perinteinen esiin sitten jo. Mitäs kaikkea viestejä siellä on kerennyt tulee sitten? Mulla ei ole sieltä Oisku kyseli, että missä on pakovoitto. Siis tämän lähetyksen idea on sillä lailla, että siis mä näytän vaan mitä mulla hyllyssä on. Mä en ole ikinä nähnyt pakovoittoon eikä mulla ole sitä, joten mä skippasin sen sitten kyllä. Mutta Rambo. Mistä nimi Rambo tulee? No tietysti Rambo-omenista, joo. Montakohan kertaa nyt ollaan puhuttu Ramboista tällä kanavalla ja hikisissä leffanörtöissä, niin Pekka ja Pätkä Ramboina. No niin, mutta joo, siis David Morellin kirjaan perustuva tarina elokuva miehestä, joka saapuu Vietnamin sodasta kotikonnuilleen tai läpikulkumatkalla kylään ja kusipää seriffi vittuulee sille ja sittenhän sitä rähinät alkaa ja se joutuu sitten lain kanssa ongelmiin. Ei mun varmaan tarvitse sitä enää juonta sen kummemmin selittää, mutta periaatteessa niin kun puhutaan nyt mikä on Rambon filosofia, niin siis okei, tää on ihan loistava. Siis tää on yksi parhaimmista kyllä 80-luvun filmeistä. It's a long road, mutta niin kun, siis oikeesti siis tää on niin ilmiömäinen masterclass täysin ja tää on vaikea ymmärtää, että tää on joskus niin kun ajateltu leikkauspöydältä, että vittu tää ei toimi ollenkaan kyllä. Olisi hauska nähdä se alkuperäinen workprintti sitten, että miten se on mukaan niin paska, että tämä mukaan ei ollenkaan toimi. Mä en taju. Ja niin kun, sitä mä olin selittämässä, niin kun mä nyt hakeen noita, niin siis niin kun, eikö siellä nyt ihmiset, jotka on niin kun, tehnyt elokuvia, niin ne on varmaan niin kun, miettinyt, että eikö ne kukaan niin kun, ollut sillä että niin okei, it needs some work.
tiedätkö, että niin kuin, meillä on niin kuin, me tiedetään, miten tämä saadaan kyllä toimiin, että niin kuin, ja Stallonekin varmaan, sekin on jonkun verran varmaan vieraillut niin kuin leikkaushuoneessa ja tällainen niin kuin leikkauspöydällä ja niin kuin, tiedätkö, ollut mukana, kun elokuvia on leikattu, niin eikö sekään niin kuin nähnyt, että okei, joo, tämä on vähän sillä että tämä kaipaa tiivistystä ja ehkä me keskitytään tähän actioniin enemmän. Niin. Mutta kai se nyt on ollut sillä, että nähnyt siitä jo pitkältä jo, että okei, tässä on hyviä juttuja paljon, että me saadaan tämä toimia. Mutta legendaarinen 5/5 elokuva ei sitä mihinkään pääse, että niin kun, vittu, jos joku ei ole sitä mieltä, että niin kun se olisi, niin en mä sitten tiedä kyllä, miten mä sulle sanon, mutta se, mikä on Rambon filosofia, niin mun mielestä tämä tulee oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan, juuri kun 80-luku on alkamassa, ja juuri kun alkaa sitten niin periaatteessa amerikkalainen yhteiskunta toipumaan Vietnamin sodan traumoista, ja tämä tulee täsmälleen oikeaan aikaan. Ja sitten varsinkin se kakkonen, niin sittenhän kakkosessa varsinkin, niin Stallone, Rambo, se on niin semmoinen periaatteessa niin kuin, voisiko sanoa, Amerikan sielu sitten, eli vähän niin kuin korjaa kotiopäin sitten niin kuin Vietnamin sodassa tapahtuneet kansakunnan kokemat vääryydet sitten niin sanotusti. Oliko se nyt niin, että 60 000 amerikkalaista kun kuoli Vietnamin sodassa, ja niitähän jäi saakelisti sitten niin kuin, myös sotavangiksi sitä, ja osa ei varmaan vieläkään ole kotiutettu, no eiköhän ne ole kuollut jo tähän mennessä, mutta niin kuin myös käy käsi kädessä myös Reaganin kanssa, uusi presidentti Reagan, joka sitten Jimmy Carterin jälkeen tuo sitten tämmöistä uudenlaista kansallista ylpeyttä sitten Valkoiseen taloon, että harmaa 70-luku häipyy ja tilalle tulee tämmöinen reaganilainen tämmöinen kulutusyhteiskunta. Niin. Kaikki tämä jotenkin nivoutuu mun mielestä loistavasti Rambo-hahmoon kyllä. Ja Stallonen toiseen hahmoon, Cobraan ja Rockyyn kyllä. Kolmeen eri hahmoon kyllä. Että kyllähän Rambo on todellakin instituutio ja tämä on 5/5 elokuva ja mun mielestä kakkonen on myös 5/5 elokuva, mutta sen arvot on ehkä hieman eri paikassa kuin tämän elokuva. Kolmannen on siis mun mielestä aliarvostettu. Se on todella hyvä toimintaelokuva, kolmonen sekin. Ehkä vähän hengetön. Ja vähän ehkä niin kuin, tiedätkö, out of place, tiedätkö. Mitä vittua Rambo tekee jossain Afganistanissa? Niin kuin, mitä se on niin kuin enää Amerikan sota? Niin kuin, mä ymmärrän, mitä se tekee Vietnamissa, mutta niin kuin, mä en tiedä, kuuluuko Rambo Afganistaniin. Eikä se, no okei, ehkä siinä mielessä vihaa, että se siis kuuluu, että se vihaa varmaankin, hänellä on verivihollisuus ryssien kanssa. Sori, ei saa sanoa R-sanaa, koska mä sain jo flagia tuolta YouTuben automatiikasta. Se oli videotarkastamo 2 jaksossa, missä mä mainitsen läskiryssä, niin, niin siitä tuli flagia tonne. Videota ei voi monetisoida. Loukkaavaa kielenkäyttöä. Joo, mutta eipä siinä nyt varmaan, mehän ollaan tehty elokuvan eksperttien kanssa, Jeren kanssa tästä spesiaali- ja live-lähetys ja hikisten leffanörttien kanssa tehtiin joskus aikanaan ja näin. Ehkä seuraavan kerran Abassin kanssa tehdään näin, mutta kyllähän tämä on tämmöinen Ramboon kestoaihe, mikä ei varmasti ikinä kyllä ketään kyllästytä kyllä joo. Miten hyvin pitää uralla mennä, että menee kiinalaisen propagandan esittämään jenkkisikaa? Ai kuka meni? Rambo 3 on tulta, sanoo R. Helenius. Joo, ei siis siinä on ehkä 80-luvun massiivisimmat toimintaelokuvan sotakohtaukset kyllä, että huolimatta siitä, mitä elokuvasta on mieltä, niin ei varmasti voi kiistää, etteikö sen toiminta olisi niin kuin massiivista ja sujuvasti tehtyä kyllä. Joo, ei ole vanhentunut kovin hyvin, missä Afganistanin jaloa kansaa mennään suojelemaan kyllä. Jo. Jalot Afganistanin taistelijat kyllä. Mitäs sitten tapahtukaan? 2001. Mr. Osama Bin Laden. Joo.
eipä siinä mielestäni kyllä siis Rambosta on kyllä aika paljon jauhettu ja tossa nyt näette, että kuinka paljon Ramboja mulla on, että kyllähän se pitää jossain vaiheessa se Lionsgatein se 4K-kokoelma, ne on uudet masteroinnit siinä sitten, niin ne pitää jossain vaiheessa kyllä hommata ihan taatusti, koska onhan vähän toi Studio-kanal on vähän sillä vaihtelevaa laatua sillä, että en mä tiedä, siis onko siellä katsomassa joku, jolla on nämä Lionsgatein nämä uudet Rambo-masterit? Joo, niin taisi olla muuten se Rambo 3 loppulause on muutettu 9/11 jälkeen, niin muuten onkin jo. Mitä? Jaatesakari yritti katsoa Rambo 3, mutta ei lähtenyt. Ja ykkönenkään ei lähtenyt, kun oli Darras. No, come on dude. Katos nyt oikein ajatuksella sitten. Kyllä me mun mielestä tarvitaan tämmönen propaganda action-sankari nykyäänkin kyllä, että vähän niinku, no mehän kuvattiin video tuossa, ei ole vielä edes jäsenille, mutta pistä jäsenille ensi viikolla ja kaikille tulee sitten, katsottiin se Citizen Vigilante tuossa, niin ei se kyllä ollut semmoinen filmi. Mutta me tarvittaisiin joku tämmönen kunnon propaganda-ukkeli kuin mitä 80-luvulla, eikä mitään tämmöistä niinku, anteeksi pyyntelevää potaskaa saakeli. Rambo 3 ja sota venäläisiä vastaan aina hyvä. 276 ihmistä katselee. En muista, koska näin paljon viimeksi olisi ollut katsomassa silloin, kun mä teen yksin lähetystä, joten kiitos teille. Painakaa tykkää ja tilakkaa kanava ja pistäkää omaa äänestystä Superchatille, jos siltä tuntuu, niin kohtahan tulee sitten ensimmäinen Rambo-arvonta sitten, jos kaikki menee hyvin, niin satkusta sitten lähtee. Ainoat oikeasti hyvät Rambot on 1 ja 4. No joo. Niin ja hei. Okei. Kyllähän tässä yhteydessä pitää myös puhua näistä uusimmista Ramboista sitten. Elikkä joo, Rambo, John Rambo vai pelkkä Rambo? Miksi tämä voi olla Rambo 4? Miksi tämä voi olla Rambo 4? Okei, tässä oli varmaan kulunut ainakin 20 vuotta välissä. Niin sitten palasi Rambo 2008 ja Jumalan kautta tää oli niin hyvä kun tää tuli. Jumalauta, me mentiin kattoo elokuvia, me oltiin sitä jumalauta. Odotukset oli korkealla, mutta Jumalan kautta se lunasti sen vielä pahemmin sitten. Vieläkin paremmin sitten ja ihan sikakova raaka gore-elokuva. Joskin ehkä no, ei kauhean juonirikas elokuva ja vähän ehkä CGI häiritsee tässä, mutta kuitenkin yritystä on. Mä oon hämmästynyt, että kuinka Stallone on tehnyt näin raaan elokuvan kyllä. Ja miten tää muuten on päässyt R-ratingista läpi? Mä en sitä ole vieläkään tänä päivänä ymmärtänyt, että tää on. Vai onko tää jotenkin Eurooppaan tuotu sitten tämmönen leikkaamaton versio? Mä en oikeasti tiedä tätä asiaa, vaikka mä yleensä on sensuuri ajan hermolla, mutta I don't know. Mutta tässä on kyllä loistava elokuva. Ihan tää on kyllä kans niinku, jos ei 5/5, niin ainakin 4,5 sitten kautta 5. Mutta ei tämä kyllä huono, tämä 2018, kun tämä tuli, vai 19, mutta tämä Last Blood, ei se niin hyvä ole kuin John Rambo, mutta kuitenkin aika hyvä kyllä tämä Rambo 5 kyllä, että tämä vähän tavoittelee samoja sfäärejä kuin tämä John Rambo, mutta ei ehkä ihan niin mene samaan niin kuin kastiin kyllä. Ei lähellekään, mutta niin kuin kuitenkin aika hyvä silti, sanoisin kyllä. Joo. Ja tähän mun mielestä on hyvä lopettaa. Mun mielestä tää oli niin kuin, tiedätkö, missed opportunity, kun tässä Rambo 5 lopussa, muistatte se, kun Rambo kävelee sinne kohti sitä kotitilaa siitä. Ei kun oliko se muuten tässä? Kummassa se oli? 4 vai 5 lopussa?
Kyllä se taisi muuten 4 lopussa olla, niin kun se kävelee kohti kotitilaa, se on se tosi laaja kuva siinä. Niin on se ollut hyvä, kun seriffi tulee sitä, hei, mihin sä oot menossa? Ja sitten Rambo oli sellaista, oh boy, not again. Niin kaikki alkaa taas alusta, kaikki taas alkaa. Joo, ei mun mielestä Last Blood ei ole ollenkaan huono elokuva kyllä, mutta ei niin hyvä kuin toi 4, mutta sanotaan näin, että ehkä sen samalla tasolla kuin 3. Ja siis mun mielestä yhtäkään huonoa Rambo-elokuvaa ei ole tehty, saatana. Ja jos joku, come on, jos joku väittää jotain muuta, niin come on, anna tuu sitä ruudun läpi tänne, niin otetaan sitten mano a mano. Ne. Rambo 5, yksin kotona. Joo, 4 kävelee kotiin. Siinä olisi pitänyt tulla seriffi siinä, että hei, mihin sä oot menossa? Annas kun mä heitän sut tonne pois tästä kaupungista. Oh boy. Sitten oh boy, ja sitten lähtee Quantum Leapin tunnari. Oh boy. Se on ihan totta, kun diskursiivinen JM5 sanotaan, ilmatorjun tykillä, kun ampuu ihmisjoukkueen sarjatulolla, niin ei voi mennä väärin. Ja ihan tottahan turiset siinä kyllä. Joo. All right. Mutta siinä oli, puhutaan toki Rambosta, jos sieltä tulee puheenaiheita siinä, niin, mutta siinä olisi niinku Rambot käsitelty meikäläisen osalta siinä sitten, ja mennään etsiä lisää sitten Stallone-elokuvia kyllä. Mikäs siellä sitten seuraavaksi on Meitsi Poitsi Stallone listalla? Joo. No okei, vittu. Hei, okei, no siihen on listallekin jopa äänestetty tämä, joten voidaanhan me puhua tästä sitten. Hei. Voidaan me puhua tästä. Joten mennään etsimään seuraavaa. Elikkä Lock Up. Mun mielestä se oli Cannon Groupin elokuva. Lock Up. Ja sitten voidaan samalla ottaa tästä hyllystä myös toi Over the Top. Se on ainakin täällä hyllyssä kyllä. Tässä on Over the Top. Over the Top. Mutta oliko Lokuppi? Itse asiassa mä en ole muuten ihan varma, oliko Lokuppi. Olikohan Lokuppi niin Cannon Groupin elokuva. Nyt ulkoon muistista en muista tätä asiaa. No niin, viedään tää nyt kuitenkin tohon pöydälle. Ja katsotaan nyt tarkemmin sitten, mistä firmasta Lokuppi on. Rambo-opisto olisi kyllä hyvä. Lokuppi on, no se on vaan toi Showtime. Katsotaan, löydänkö mä Lokupin tosta. Voi vitun perse, kaikkea pulloja lattiatta. Okei, tässä on vähän ongelma, koska mun Showtimeit on tuo ylhäällä. Hei, siellähän näkyy heti kahleissa. Joo, eli se on tossa keskellä, joten täytyy varoa SNES Miniä. Ai niin, tuli mieleen tosta, että mulla olisi pari Stallonen peliäkin tossa valmiina, mutta en mä tiedä. Ei varmaan tänään pelata. Ja ei pelata kyllä nyt Unoa, en mä jaksa nyt Uno. Mulla menee niin saatanasti hermot. No niin, nyt me ollaan täällä asunnon täällä ihan kattotasolla. Hienot maisemat. Mutta tässä on Stallone Lock Up. Jos mä saan, ettei romahda. Maan kautta. Tässä on Showtime poikineen sitten on tässä hyllyssä. Sieltä. No niin. Stallone Lock Up. Ja muistaakseni mulla on kyllä Blu-raykin sitten.
Ja se taisi olla kyllä julkaistu tuolta Universalin toimesta sitten. Katsotaan, löytyykö täältä toi Universal toi Lock Up. Filmit pois tieltä, saakeli. Olisiko se täällä sitten? Eikö tossahan se on? Studiokanava. Stallone Lock Up. Joo. No niin, tästä löytyy. Sitten tullaan takaisin sinne pöydälle sitten. No niin. Melkoinen seikkailu. Ei pelata huono. Joo, ei ole pelkoa tänään. Joo. No niin, aloitetaan tästä sitten. Mun mielestä Over the Top on ensimmäisenä. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että tää elokuva on semmoinen, mikä on aina ollut mun mielessä sellainen Stallone elokuva, että tää on ihan vitun paska. Ihan aidosti tää on tosi paska elokuva. Tää on erittäin epämielenkiintoinen elokuva. Tää on... Okei, mä tykkään Robert Loggiasta, mä tykkään Stalloneista ja mä tykkään lopun käteenvääntökisasta kyllä. Ja mä tykkään siitä vedetään lippis taaksepäin, mutta ei saatana, tää on kyllä ihan paska. Ja mä en voi ymmärtää sitä, että miten tää elokuva on olemassa. Miten Golan Globus, niin miten ne on maksanut, oliko Stallonelle maksettiin mitä joku hirveä määrä rahaa, joku 10 miljoonaa tai jotain semmoista. Sitä paitsi, miksi mä skippasin Cobran, koska Cobrahan on seuraavaksi, mutta puhutaan Cobrasta kohta sitten. Joo, mutta tää oli siis Cannon Groupin tuotanto, mikä tuli Cobran jälkeen, niin että jotenkin ne ajattelivat, että Stallone on voittamaton valttikortti ja sitten maksoi sen mitä, ihan sikana rahaa. Ja, siis tää on ihan pannukakku koko elokuva. On tässä Stan Bushin ihan hyvät musiikit, mutta siis kun tää aihe on niin vitun tylsä, niin kuin mä sanon, joo mä en tiedä, että se on kädenvääntö, mutta mä tahalteen sanon käteenvääntö. Käteenvääntökisat saakeli ja ei persettä. Ihan paskaa kyllä saatana. Ihan paskaa. Mutta sitten vähän parempi elokuva, mutta ei tääkään kyllä mikään klassikko, Lokuppi, eli Stallone kahleissa. Ja oliko tää muuten tää kahleissa, niin tää on leikattu minuuttia 57 sekuntia. Mä en kyllä tajua, että mikä siinä nyt on sitten ollut tää sensuurin niin kuin silmätikku tässä elokuvassa. Tää Stallone on tässä vankilassa. Ja se on just pääsemässä vapaaksi, kun sitten tämä kusimuna Donald Sutherland, mikä on tämä vankilan vartija, siirtää sen se maximum security vankilaan. Ja sitten siellähän sitä yritetään tappaa. Ja tässähän oli toi Sonny Landham näyttelee yhtenä näistä Linna Kundeista sitten. Ja on kyllä semmoinen elokuva, että on nähnyt tämän parikin kertaa, mutta ei kyllä ole kamalasti jäänyt mieleen. Että mä tykkään ideasta, että okei, Stallone on vankilassa kyllä, mutta Death Warrant on helvetisti parempi vankila-elokuva. Tämäkin oli vähän niin kuin lässy elokuva kyllä. Siis mun mielestä kädenvääntö ei ole ikinä ollut niin seksikäs laji, että siitä olisi niin kuin elokuva kannattanut tehdä kyllä. E-tasa on kyllä eri mieltä, että Lock Up on just kova. No siis kiistatta se on parempi kuin Over the Top, mutta ei kamalasti mun mielestä kyllä. Joonas Highlander löytyy mahtava Mediabook 4. Ai siis, niin joo, se on 4K. Mulla ei kyllä 4K:ta tosta löydy, eikä varmasti tuu kyllä. Kai sulla sentään Daylight paniikkitunnista löytää. No, tiedätkö, mä luulen, siis mulla joskus oli se, mutta mä luulen, että mulla ei kyllä enää ole Daylightia kyllä. Mä nimittäin yritin katsoa sitä tuossa hyllystä, ja mä väikkaan, että mä oon varmaan niinku kattonut sen, että joo, antaa olla niinku. Ei se mun mielestä Daylight, vaikkakin mä oon katastrofi-elokuva ystävä, ja näitä just 90-luvulla mitä tuli, niin tykkään niistä paljon kyllä, mutta kun mä viimeksi katoin Daylightin, niin
Ei se kyllä oikein. Ei se kyllä oikein. Over the top, Canon, musat, maisemat, helvetin typerä juona, juustoisuus, 5/5. Okei, mä en ole ikinä oikein päässyt tällä lailla sfääreihin ton Over the Topin kanssa kyllä. No. Mutta tämä selvästi herättää keskustelua. Daylight on meh ja Over the Top on meh, tai Daylight on parempi ennen, mutta no. Pitäisiköhän mun nyt katsoa sitten uudestaan toi Daylight. Ja sitähän tuli toi Kino Lorberi uusi toi 4K, niin se meidän oli tosi paska. Mä kiinnitin huomioon sen se DVD, mikä oli, niin tosi paskalla kuvalla kyllä. En mä tätä kyllä jaksa uudestaan tällä lailla katsoa kyllä. Joo, mutta mennään oikeastaan tää nyt meni vähän asioiden edelle, koska niin kun tietysti 86 vuoden elokuva, mistä puhuin teille sitten tuossa parin kuukauden sisällä viimeksi tässä nimenomaisessa alasistumistuolissa. Puhuin teille elokuvasta Cobra. Okei, mä haen sen tosta. Kaikkihan sen tietää, missä hyllyssä Cobra sijaitsee täällä. Ja mullahan on muuten, taitaa olla nytten ylimäärä. Olikos mulla, no joo, mä otan nyt sen kameran esiin sieltä sitten, että te näette mitä mä teen, ettei tarvi mielikuvituksen varassa runkata sitten. Niin. Joo, elikkä share your kamerasta. Tää on kyllä hyvä. Tää on tosi hyvin toimii tää mun mielestä. Siinä on Arrow Video 4K Cobra. Tää on niinku paras versio ikinä, mitä tästä leffasta on koskaan tehty. Hyvä kuva, helvetin hyvät ekstrat ja myös se TV-versio ekstrana. Ja myös erikseen ne poistetut kohtaukset. DVD. Mutta tietysti tossa ei kyllä ole niinku mitään näitä supposedly unrated kohtauksia. Noniin, siinähän se oli heti sieltä löytyi Cobra. Tää tavallinen Warner Brosin versio. Se oli siellä takarivissä sitten. Niin, en mä kyllä varmaan tätä enää hyllyssä tarvi sitten. Niin. Tää voidaan poistaa kyllä videodietin nimissä sitten hylly. Excalibur, kattelin justiin vähän. Ai. Löytyy hyvää filmiä. Jumalten taistelu Blu-rayna. Ui. Sitten löytyy, ui. The Omega Man. Stallonen olisi pitänyt tehdä The Omega Man. Eikös joskus oli puhetta, että Schwarzenegger olisi pitänyt tehdä remake Omega Manista? Hei muuten. Tässä on muuten The Hidden. Ja vittu hyvä. Sitten siellä on Seagali. Tää muuten Seagali voidaan poistaa hyllystä, koska sehän löytyy kans Arrow Video 4K:na sitten. Niin mitä vittu mä sillä teen? Ja myöskin Once Upon Time in America. Sehän löytyy Michaelin lahjoittamana 4K Ultra HD. Niin mitä vittua mä sillä teen sitten? Junta taas tää tonne taakse. Sitten hei muuten Stallonelta löytyi uusi filmi. Tai no uusi. Mutta siitä otetaan Tango ja Cash, koska siitä joudutaan kohta muuten puhumaan. Tango ja Cash. Noniin, mutta sehän oli niin, että ette te varmaan näistä tullut puhumaan, vaan haetaan sitten se VHS tuolta sitten. Odottakaa, mä tuun kohta chattiin sitten heittää läpyskää. Sieltä löytyy Warner Bros. Cobra. Sitten mulla on se toinenkin Cobra. Tää on se 16. Ja muistatte, kun mä puhuin teille siitä, niin siis tämähän on ihan sikana enemmän leikattu kuin se ilmoitettu 5 minuuttia. Mä kellotin 16 minuuttia, ei kun 14 minuuttia leikkauksia täällä. Siis mä oikeasti vertasin siitä. Niin, what gives? Niin ja täällä on sitten tää Warner Brosin vitriinissä on sitten tää K18-versio.
jonka siis erottaa tästä takakannesta kaikkein parhaiten. Tää oli vain, 57 sekuntia leikattu, mutta huomattavasti vähemmän kuin tämä K16-versio sitten kyllä. Siivotaan vähän nyt näitä laseja ja näitä pois. Nimittäin mä oon aivan varma, että mä kohta astun jonkun päälle. Sitten menee lasinsiru persereiästä sisään, saatana. No niin, mutta mitäs siellä on puhuttu? Tangomarkkinat cashilla. Just eilen katoin eka kertaa Arrovin 4K, ostin myös sen boksiversion Excaliburista. Oli hyvä filmi kyllä, joo. No. Cobrasta ei ole ikinä puhuttu kyllä. Onko mahdollista saada Seagal niistä joku leffat, mikä Seagal-leffat laitoit pois hyllystä? Ai niin kuin, onko mahdollista mun lähettää sulle? Jos Cobra tuli leikkaamatta telkkarista äskettäin, niin eihän se ole mitään leikattavaa 15. No, nobody, usko pois. Se versio, mikä televisio... Hei, nyt teette nää. Tää on nyt... Margot ei nyt yhtään ole kyllä kartalla kyllä. Margot, nyt seuraa tarkasti. Niin. Tango ja Cash on muuten viimeisin... Näytettiinkö Romessa Tango ja Cash? Mä en edes muista tämän. Mutta joo, niin varmaan oli kyllä. Mitäs siellä on muuta sanottu? Vitullista Jackie Chan 4K-tykitä koko kesä 88 ja Arrovilta Videospace-reportaasia odotas. Ihan taatusti, ainakin Armor of Godista tulee kyllä. Tampereella joka toinen sekunti tapahtuu tölkin rusahdus. Joka sekunti kusellilivahdus. Joo, Tango ja Cash, voidaan puhua siitä seuraavaksi. No joo, me varmaan puhuttiin... Hei, mitä vittua, miksi toi on tuossa ruudun edessä niin kuin... Noniin. Kupikeppo siirtyi tasolle tukia. Yeah. Tango ja Cash on ihan jees, mutta potentiaali parempaakin on. Ja se on auto on vähän liian vitsiä ja lapsellinen esimerkiksi automista vähän liian höpö. Ja Mikko Heinonen sanoo, että kohti 100 ja puhutaan taas vähän Gale Forcesta ja Isobaarista. Mitä Gale Forcesta? Sehän on se, piti olla Rennyn elokuva kyllä. Ja hei, nythän on, kiitos, 100 euroa, 100 euroa nyt on tullut täyteen. Ja haluatteko te mieluummin arvon, tai siis toi Visan nytten vai haluatteko te ihan vaan pelkän niin kuin heippa hei arvonnan teko, leffarallin, Stallonen leffaralliin sitten. Mikko Heinonen, tutipuntti, mikä teidän mielipide on? Musta monoliitty 2001 on kesken. Joo, okei, sori. Kato, se on vähän semmoinen, kun on tämmönen yhden miehen show, niin ei välttämättä aina huomaa kaikkea kyllä. Nyt sitten hei Mikko Heinonen ja tutipuntti, otetaan tästä Stallone slammerit. Otetaan slammerit. Sly Slammerit, toinen tavoite luodaan, mutta sitä ennen on mielestäni ihan kohtuullista, että nyt otetaan jälleen kerran Slammeria, vittu. No niin. Nimittäin slämäytykset. Slammeri juoma loppu nyt tästä. Pistetään tästä vähän slämäytys, superenergia. Ja sitten slämäytetään niin, ettei vittu... Noniin, ja näppäimistä tää. Näppäimistä täynnä. Mutta se on ihan hyvä, että tulee välillä pestyäkin tätä.
Huhhuh. Sinistä Demolition Man juomaa. Mutta joo, ei mitään. Cobra on saakeli hyvä leffa ja mä ainakin tykkään siitä. Te voitte olla eri mieltä, mutta minä en ole sitä mieltä, että Cobra olisi huono elokuva. Nämä on ne 3 versioa, mitä löytyy hyllystä, mutta mä voin heittää ne kuule sitten poistoon tämä. No, tää on kyllä niin yleinen elokuva, että ei varmaan kukaan tätä halua, mutta heitetään se nyt poistoon tosta, että en mä sitä jaksa viitti turhaa hyllyssä pitää sitten kyllä. Ja tosiaan poistoon lähti sitten sattumalta nyt löytyi tosta, niin ainakin nämä 2 sitten. Gangsterisota ja sitten toi Under Siege, kaappaus merellä kyllä. Joo, en mä niitä toisia kappaleita voi pitää tai halua pitää, koska niistä löytyy jo niin sikana paljon parempi versio hyllystä. Tutipuntti sanonta arvonta. Okei. Selvä. Otetaan sitten en mä ostanut sitä Jackie Chanin boksia, jos sieltä Joonas sitä tarkoitat sitä Arrovin boksia. En ole tilannut. Haluatte sen nähdä, mitä tuli arvostelukappaletta tuossa vähän aikaa sitten? Slaatteen tie. No niin. Nyt sitten, hei, pistäkää sinne ihan mitä tahansa viestejä, niin ootte mukana sitten tässä arvonnassa. Otetaan ensimmäinen Slaatteen tiellä. Kirjoita Sly-terkut ja olet mukana Sly-leffarallissa. Sillä välin mä haen tuolta, mä sain kuulkaas levykauppaa Xltä tästä taas vähän arvostelukappaletta. Tästä on tulossa 4K-arvostelu sitten jossain vaiheessa. Eraser. Joo, se on vielä muoveissa, mä en ole vielä avannut sitä. Täytyy se unboxata tuossa videotalkissakin. Mutta joo, heittäkää sinne viestiä. Adrian, I am the law. Mikä on Stallonen lempipeli? Sly Bandicoot. Mutta joo, tosiaan tää on nyt, mua vähän jännittää, miten toimiiko tää peli nyt. Mä oon kyllä testannut, mutta ne on ollut testiviestejä. Tää on ensimmäinen kerta, kun tää on reaalitilanteessa testataan tätä uutta tai ei tämä sinänsä uusi ole, mutta tämä tekniikka on ihan erilaista, koska en kyllästytä teitä teknisillä yksityiskohdilla, mutta periaatteessa tämä, mitä näette tuossa kuvassa, tulee eri niin kuin kanavasta kuin viimeksi on tullut. Mä en jaksa selittää, mä en oikeasti halua edes ajatella koko asiaa, mä haluan rentoutua, mutta jos siellä vittu jotain paskaa tapahtuu, niin vittu I'm very sorry. Kyllä, Stallone täyttää yli huomenna. Elikkä niin. Kyllä kuule Halloween Jack ja neuvottelut on, tuossa pitäisi tulla kyllä ihan ulkomailtakin sitten kappaletta haaviin kyllä. Toivottavasti se menee ok. Mutta heittäkää nyt Sly-terkkuja, niin ootte mukana Sly-leffarallissa. 39 ihmistä on rekisteröitynyt tänne kisaan. Ja huomatkaa, tässä nyt ei ole mitään aikarajaa tässä, kuten ei viimeksikään ollut. Ja sillä välin mä voisin muuten, pitäisikö mun taas käydä kusella? En mä jaksa käydä nyt kusella. Mä hain Tanko ja Cashin tähän, niin puhutaan siitä seuraavaksi sitten. Cobrasta mielestäni ollaan jo puhuttu aika paljon tässä. On tullut 4K-arvostelu kanssa ja sitten on tullut
se 86 vuoden lähetyksessä juttua siitä, niin etsitään nyt Tango ja Cash. Mihinkäs mä Tango ja Cash. Tango ja Cash. Mitä vittua mulla on, kun ihmefilmejä täällä löytyy. No okei. Mä haluan näyttää teille, että mä tiedän, että ainakin Niko haluaa taas vähän varmaan vilkuilla Warner Brosin hyllyjä. En mä löytä sitä. Hei, se on 41 rekisteröity nyt sitten. Että vain yksi nimi vain voi olla siellä, että jos mietitte, että no niin, nyt sitten ihan justiin kohta. 10 sekuntia tästä, kun te kuulette tästä. Kiitokset mahtavasta sylttylivestä. Pitää lähteä eka kertaa 2 vuoteen ihan fyysisesti ihan leffan katsomaan Plevnan Minionsia. Surullista tätä Iisense sali ja 15 lippua myyty näytökseen. Onko se nyt tullut ensi-iltaan toi Minions? 45 nimeä. Joo, ei teidän varsinaisesti tarvi sanoa slime, mutta ihan mitä vaan. Joo, no niin, hei, nyt sitten, toivottavasti kaikki menee hyvin. Ei mikään ei voi mennä pieleen Vilhon järjestelmässä, ei todellakaan kyllä. Ja nyt sitten, sieltä oli viimeinen Robert E. Niro, ja nyt mä painatan valitse erän voittaja. Ja sieltä lähtee sitten 45 osallistujaa, ja sitten lähtee, kuulkaa sitten. Painetaan tosta toi Sylttyraatteen tiellä. Sinne raksuttelee kaikki nämä 45 ihmistä. Ja sieltä se lähtee, Juman kautta. Sieltä se lähtee. Ja saatana sieltä lähtee, sieltä äite Veiniä, Suijas Kevlaria, saatana Lasse Tipo, Preiles Kontula kaatu, Riivilka, Samuel Tre kaatuu, saatana Tutipultti ja Kevlari suoja, jumalauta Tontsu kaatuu, saatana Enkäpitän kaatuu, Tutipultti kaatuu, jumalauta, tää on saatana Terminator tuhojenspeli, saatana Rambo on tullut konepistolin kanssa näyttämään Putinin, saatana mistä saatana kuse, saatana kana kusee tällä kertaa, saatana siellä räjähtävät nuolit viuhuu, perkele pommit räjähtää, ei tässä kukaan ei voi selvitä tästä Terminatorin Rambojen, Rockien Super Terminator pelistä, saatana, se on Rocky, se on saatana Stallone, heittää kummalle kiertopotkua, saatana viidakkoveista ja räjähtävää nuolta, saatana Kyborgi kaatu, perkele, saatana Volvo, Tommi ja Kevlar suojasi, jos silloin sen Kevlar suojasi, Volvo, Tommi nyt kaatu, saatana ei Kevlarikään enää auttanut sitä, jos mietit, missä se Kevlari tulee, niin se tulee siitä, että olet kanavan jäsen, perkele. Saatana, sota jatkuu, Los Angeles kaatuu, saatana, Los Angeles, saatana, leffamaailma, perkele kaatuu, saatana, Atte P kaatuu, sieltä äijää kaatuu, kun heinää, jumalauta, kukaan ei ole nähnyt tämmöistä teurastusta sitten saatana, kiinalaisen vallankumouksen, perkele, kukaan ei ole Stalinin jälkeen tullut katsomaan maailmaa ja sanonut, herra jumala, tämä on semmoinen teurastus, kukaan ei ole nähnyt tämmöistä, enää 5 äijää, satana, sieltä Tesmuli kaatui, kolme äijää enää jäljellä, Kalifornian Jani kaatui, siellä on Nikokin, Heppo suojas Kevlari, mutta Niko varmasti voittaa, koska Niko siellä on 2 miestä ja nyt viheltää, Rambo heittää granaattia sieltä, ei, Heppo, se oli Heppo saatana, siellä oli mukana viestillä, saatana meni sieltä, ai se oli saatana Niko perkele, se oli niin lähellä perkele, mutta niin, mun mielestä Niko oli toista kertaa tuossa ihan vielä viheltää asteikolla. Mä vielä kehitän tätä peliä, mä oon sen aikaisemmin sanonut, että mä kehitän vielä tätä peliä. Se on enemmän jännitystä tuohon loppuun, mutta maalauta. Heppo, onneksi olkoon. Onneksi olkoon herralle Hebbo. Ei pitäisi ehkä huutaa näin paljon. Verkelee. Stallone.
1 Hebbo. Noniin. Se oli siinä. Hyvä peli. Tää oli hyvä peli. Kyllä. Ja sitten, hei, jos tulee 200, niin otetaan seuraava, joten äänestäkää Stallone-filmejä. Kyllä ne siellä on. Nyt otetaan toi top-lista taas näkyville sieltä. Niin. Sieltä ne tulee top-listan elokuvat. Ei siellä vasta kun siellä on mitä? 10 elokuvaa. Rocky, Nighthawks, Lock Up, Rambo 4, Demolition Man, Cliffhanger, Rhinestone, Cobra, Rocky 4, First Blood. Kyllä se oli, kuule. Kyllä se nimi pitäisi olla se. Mä en niin ymmärrä, miksei se olisi siellä. Joo. Ei siellä ole mitään, mikä niin syrjisi sinun nimeäsi siellä, Liily. Mä voin vielä myöhemmin katsoa se. Joo, mä ajattelin, että hyviä jotain ääniefektejä pitäisi pistää siihen kyllä. Joo. Mä lupaan, että mä tarkastan vielä tuon Lilyn viestin tuossa myöhemmin sitten. Oliko se tosiaan mukana siinä? Okei, Avenging Angelo. Otas ne. Okei, Lily, hei, kiitos tosi paljon Lily. Avenging Angel. Ootko varma nyt Avenging Angelosta? Heitetään Avenging Angelolle sitten 2 euroa. Mä en ole muuten ikinä nähnyt sitä. Heitetään sinne. No niin, sinne meni. Ja hei, okei, sori, siis mä lupaan Lily, mä katon tän huomenna sitten, että onko tässä joku ongelma, mutta niin kun, mä en oikein nyt tiedä, että miksi just sun nimi puuttui siitä, enkä yrittänyt olla mulkku tossa eikä mitään, mutta niin kun, hyvä, että sanoit. Niin, mutta nyt sitten, hei, Nobody heittää 5 euroa, kyllä Rocky pitää olla vähän korkeammalla olla, ja nyt Rockyhan kiiri sitten sinne. Eikö se nyt noussut tuohon 7? Eikö se rekisteröity sinne? Ja Rocky 4 sanoo Film Collection. Rocky 4 on ihan pienen sentin päästä tuosta First Bloodista. Sitten kiitos Film Collection. Ja nyt otetaan sitten, mikäs meillä on? Ei ole vielä slämä. No okei, mä juon silti slämäri. Kukaan ei estä meikä. Multa loppui maksamakkara juuri. Okei, fine. No niin, hei, nyt sitten kaikki Warner Brosin ystävät, ne mennään etsiin seuraava elokuva, eli sehän on tietysti Tango and Cash, no stress, no sweat, my man. Näette harvinainen studionäkymän. Kusella taas, mä olen kusemassa uudestaan. Mä olen kuusella taas. En paskalla yrjöllä, en rumpullakaan. Aina vaan uudestaan. Kuusella taas. Kusella taas. Mä olin kusella vaan. No niin, Rauli. Katos, Rauli, nyt. Pesen käden. Pesin jopa toisenkin käden, vaikkei sillä kikkeilin mitenkään voinut koskeakaan, koska mun käsi oli varattu tälle kameralle. Niin.
Nyt etsitään Tango and Cash täältä Warner Brosin hyllystä. Videoseikkailu. Kalpea ratsa. Ei, tuollahan se. Joo, okei. No, mutta se löytyy vähän liian helposti. Ihan oikeasti äsken mä en tajunnut, missä se on, mutta siellähän se on ihan tuo hyllyn päässä. Ja jostain, siis mä en niinku tajua, että mikä vitun sensuurin silmätikku toi Tango ja Cash on ollut. Tämähän on ollut pahasti leikattuna tuo Saksassa, eikö niin, ja UK:ssa. Mutta Suomessa tällä ei ole ikinä ollut mitään ongelmia sensuurin kanssa kyllä. Tämähän on hyvin sarjakuvamainen toimintaseikkailu kahdesta miehestä, jotka ovat kilpailevia poliiseja. Toista näyttelee Sylvester Stallone, joka oliko se nyt, no mä en muista oliko se Tango vai Cash. Ja sitten toistahan näyttelee sitten Kurt Russell. Ja tässä on selvästi haettu tämmöistä elokuvaa, joka on niin kuin tämmöinen toimintakomedia ja vähän niin kuin tiedätkö, aloittaa franchise. Ja ei tää mun mielestä huono elokuva missään nimessä, Tango ja Cash, mutta ei nyt erityisen ehkä mieleenpainova tai mikään klassikko eikä mitään. Mutta ihan ok omassa lajissaan kyllä. Vähän ehkä jotenkin epätasainen niin kuin, tiedätkö, sen komedian suhteen. Ei ehkä kamalan hauska, jos voi niin sanoa. Mutta siis mä näen, tässä niin kuin selvästi haetaan vähän niin kuin tällaista Let Halve Japan tyylistä juttua. Mutta ei se ihan mene mun mielestä niin kuin päätyyn asti tässä. Että sorry vaan, mä tykkään tosi paljon Stalloneista ja Russellista, mutta mielestäni tämä elokuva voisi olla paljon paremminkin. Ja Cliffhanger, sanot he Wayne, 10 €, yksi viimeisimpiä oikeita actioneita, väkivaltaa ilman CG:tä, todella kova. Ja hei, mä oon ihan samaa mieltä. Cliffhangeri ansaitsee todella kovat pisteet kyllä tuossa ja puhutaan siitä ihan justiin kohta. Joo. Rambo is a pussy. Mä en tiedä, ei tässä, mun mielestä loppu on tässä ihan hyvä tuossa Tango ja Cashissa. Siinä on se autojuttu ja se räjäytyskohtauksia tällä, mutta tämä mun mielestä Tango ja Cash ehkä laskeutuu semmoiseen aikaväliin, tiedätkö, että vähän niin kuin 80-luvun oli loppu jo, ja sitten niin kuin uusi aikakausi alkaa. Se yrittää olla liikaa niin kuin komedia, mutta silti sen toinen jalka on 80-luvun actionissa. Niin. Staying Alive muuten, hei! Jaate Sakari, kiitos todella paljon tästä viestistä. Ja kohtahan, ei me olla vielä uusia slämmereitä, koska kohta on uusia slämmereitä. Näköjään sitten ainakin, mä en tajua, tuon logiikka on ihan paskaa, tämän saatana goal-logiikka, mutta okei. Arlolle terveisiä tosi paljon ja nyt voidaan hetki puhua Staying Aliveista. Jaate Sakarille, tosi iso kiitos. Mulla on Staying Alive, mutta mä oon vähän ehkä luulen sillä lailla, että se on mä oon pistänyt sen jo tonne arkistoon. Se on Paramountin DVD, mulla ei mitään muuta. Ja ehkä on hyvä puhua kuitenkin Stay Aliveista, koska sehän Apassin videossa ei käsitellyt ollenkaan tätä Staying Alivea, koska Stallonehan ei näyttele, paitsi ihan pieni, tosi lyhyt cameo siinä, mutta Stallone ohjasi sen. Ja se on jatko-osa sitten tietysti tolle siis toi Saturday Night Feverille. Ja John Travolta näyttelee siellä tanssimiestä, joka haluaa päästä Broadwaylle johonkin. Ja mä kattelin sen uudestaan silloin joku kerta. Mä en muista mihin lähetyksen se oli, mutta olisiko se just ollut näihin, 83 vuoden vai 84? Mä en muista kummasta vuodesta se oli kyse. Mutta kattelin sen uudestaan ja siis niin kun mun mielestä tämä elokuva nauttii ehkä vähän liian suurta kulttimainetta, koska niin kun, tai siis semmoista kalkkunan mainetta. Ei se, siis on se vähän niin kun tyhmä, mutta niin kun, ei se mun mielestä mikään semmoinen niin kun ihan naurettava elokuva ole. Ja ehkä niin kun suurin ongelma siinä on se, että niin kun John Travolta se hahmo on ihan vitun tyhmä.
Ja myöskin se, että niin kun se Broadway-esitys, niin okei, mä en nyt oikeasti tiedä hevon vittuakaan Broadway-esitysten tekemisestä. Tää saattaa ehkä tulla teille yllätyksenä. Mutta niin kun, mä voisin kuvitella, että semmoinen mammuttituotanto, mikä tää elokuva kuvaa siinä, niin tätä pitäisi valmistella varmaan puoli vuotta. Mutta siis Travolta tulee viikko, mitä se tulee, 2 päivää, se ei ole harjoitellut mitään, se vaan tulee 2 päivää ennen, okei, mä oon tässä pääosin. Miten vittu se tietää kaikki nämä hypyt ja kaikki nämä? Siis tää on niinku vittu tyyli niinku vittu, jumalauta, tää on niinku Ben Hur-esitys. Niinku. Siis tää on niinku räjähteitä ja kaikkea vittu lavasteita siellä, mitä räjähtelee tällainen. Niinku. Siis tää olisi niinku uskomattomin Broadway-show koskaan, mutta Travolta niinku ilmeisesti oppi nämä kaikki liikkeet niinku yhdessä päivässä. Tyyli jotain semmoista. Mutta ei se nyt mun mielestä kauhean hyvä filmi ole, enkä mä nyt aio varmaankaan päivittää sitä siihen 4K Ultra HD. Diskursiivinen JM5 heittää 5 euroa. Kusilaulun suurena fanina olen äimistynyt, että kamera ja laulu nykyään menevät ihan sen pöntölle asti. Minä tykkään. Hei, jos sieltä tulee 5 euron tippiä, niin eiköhän me kuule onnistu kuseskella tossa niin kuin myöhemminkin sinne kameran kanssa sitten kyllä. Saturday Night Live, Saturday Night Fever on ihan vitu hyvä. Se on vitu hyvä. Ja nyt sitten slämäytetään taas vähän, mutta nyt me joudutaan tekemään uusi Stallone Sly Slammeri kyllä. Tango ja Cashissa jää kuti aika pahasti piippuun, sanoo The Wayne. Vaikuttaa alkuun hyvältä, mutta on kuitenkin aika valmi. Joo, kyllä mä varmaan on aika samoilla linjoilla tässä, että ehkä potentiaalista, siis niin, sehän oli silleen, että se ei ole onnistunut niin hyvin, mitä tekijät niin kuin halus. Ja mä näen sen, että mitä siinä on haettu, mutta ei se vaan ole niin kuin siellä. Ja Jack Palance on siinä pahiksena. Tykkään hänestä todella paljon. Vähän lisää vielä. Slammery. Onko tullut, Niko kysyy, että onko tullut nyt uusia 4K-leffoja, missä levyt on? Ei ole, itse asiassa ei ole. Ja siis oikeastaan, periaatteessa mulla on ollut vain 1 kerta ongelma. Se oli se Revenge of the Ninja, missä levy alkoi pätkiä. Ja sitten oli Boogie Nightsin ne extrat, mutta itse elokuva harvemmin on pätkinyt kyllä. Ja nyt, siis yleensä jos se ongelma on, niin mulla on se ongelma siinä, että lähteekö levy pyörimään. Ja yleensä se ongelma ratkeutuu silloin, kun sä otat se pari kertaa ulos sieltä ja antaa sen vaan uudestaan kattoon, niin kyllä se löytää kyllä sen levyn sieltä. Mutta 99% näistä jutuista, niin kun se levy vaan löytyy sieltä, niin kyllä se pyörii ihan hyvin loppuun asti. Mutta usko pois, kyllä mä ilmoitan siitä sitten, jos näin tapahtuu, että taas on tullut joku levy, mikä ei käynnistynyt kauhean hyvin tai alkaa pätkiä. Mutta joo, se Boogie Nightsin extrat on ollut semmosia, mikä on ollut aiheuttanut vähän harmaita hiuksia kyllä, jos näette sen videon. Niin. Marko Kuivamäki, ootko Ville nähnyt Kadun haukkaa? Joo, siis just puhuttiin siis Street Nightista, Kadun haukat, ei kun Nighthawksista. Puhuttiin pitkät pätkät tossa. Waking Fright ei tunnistunut mulla ollenkaan. Oho, siis ei ollenkaan toiminut. God damn, no se on jo paha ongelma kyllä. Mikähän mulla oli semmonen levy, mikä oli siis tosi vaikea saada niinku tunnistua. Se oli joku... Se taisi olla, mikä mä siellä Discordissa sanoin, se Top Gunin, se vanha, tai no vanha, mutta siis Paramountin se 4K, minkä mä oon siis kattonut ilman ongelmia. Mutta nyt kun katoin sitä, niin siis maan kautta se ei meinannut millään lähteä käyntiin. Se oli vissi saippua pesuja 7 kertaa, tiedätkö, sisään ja ulos, niin sit se lähti toimimaan. Ja sitten ei ole mitään ongelmaa kyllä. Noniin, slämmeriä.
Ja Slice-lista, Cobra 2 kertaa, mutta muut niin pienet ei näe. Onko siellä Cobra 2 kertaa? Joo. Tää on hyvä. Slista. Miten niin Cobra 2 kertaa? Ei tää mitään Cobraa 2 kertaa. Don't bullshit me cause I don't like it. Saippua pösyä 7 kertaa sisään. Kyllä. Vähän niin kuin... Saippua pesu ja sen jälkeen 7 kertaa sisään ja ulos. Ja sitten nalli laukes kyllä. Siis kansikuvasetti. Ei. Siis se kansikuvasetti, mikä mulla on tässä, se on lista minun hyllyssä olevista Stallone-leffoista kyllä. Joo, jos tulit myöhemmin, niin okei, varmaan vähän nyt menee ehkä kummalliseksi, että mikä tää on, mutta joo. Tango ja Cashista puhuttiin seuraavaksi, ja mä en tiedä, mä en oikeasti löydä tätä. Jos mulla on Oscar vielä jossain tallessa, niin vittu, I don't give a fuck. Niin kuin ei sen tarvi edes löytyä mistä. Saattaa ihan hyvin, että mä oon vienyt sinne kellarin, mennään joskus kattoo mun kellarin pahvilaatikoita, niin siis siellä on ihan sikana näitä pikkukoppasia myyntikasetteja. Mutta siis, okei, Oscar. Tää oli just tätä aikaa, kun tehtiin Seistain mamma ampuu ja sitten tulee Oscar. Mutta tää oli John Landiksen elokuva. Ja Stallone vähän yritti, kuten Schwarzenegger, keksiä itseensä uudestaan komedian saralla kyllä. Mutta mun täytyy kyllä sanoa, että Oscar ei todellakaan ole kauhean hyvä elokuva. Ja tämähän perustuu näytelmään. Se on joku Broadway-näytelmä. Ja mä en ymmärrä. Tää on mä en voi nähdä, että tää on hauska sellainen lavalla. Mutta tää on just tämmönen tilannekomedia ja sekoilukomedia, niin mä en vaan vittu tää oli paska. Ihan vitun paska. No mä paskempiakin nähnyt, mutta vittu, en mä muista, jos mä nauranut hevon vittuuko tässä. Siis Oscar vittu. I did not like this. Needless to say, I didn't like it. Sitten slämmäytetään. Slämmeri. Hei, multa loppuu muuten slämäytyspaperit. Voi vitsi. Okei, mulla on tässä rannekipuihin tämmönen aispau. No ei tää kyllä. Ei, otetaan talouspaperi, se on varmaan ihan yhtä hyvä. Mitä te olette mieltä tosta Oscarista? Tää on muista ihan vitun paska. Ihan vitun paska. No niin, haetaan vähän slämäytyspaperia. Kellari live ja mahdollisimman paljon vieraita. No niin, nyt. Margot mukana. No niin. Shit, baby. No, ja vittua.
No mitä vittua nyt? Mihin vittuun? Margot, perkele. Oskarin leike on parempi. En mä ainakaan nauranut kertaakaan. Mä oon pistänyt 2 tähteä Videospace-arvostelua, että se on, joo, että vittu, on siinä varmaan paskempaakin nähty, mutta niinku. No niin, mä lisään vielä 1 tavoitteen tohon ja sit en kyllä enempää. No ei vaiska, kyllä mä autan lopun elämään slämäreitä. Joo, ei tää elokuva ei saanut Oscaria kyllä. Mutta mä veikkaan, että mä oon pistänyt tän sinne kellarin uumeni. Samoin kuin sitten myös tämän Seistain mamma ampuu. No, tää on kyllä aika paska filmi tääkin, mutta tavallaan Seistain mamma ampuu, niin tiedätkö, mä näen tässä elokuvassa potentiaalia. Tiedätkö, meillä on niin kuin, tiedätkö, 80-luvun yksi kovimmista toimintatähdistä. Ja sitten se tekee tämmöisen itseironisen tämmöisen niin kuin action-filmin, missä hän on mutsinsa kanssa. Ja vittu, mä oon niin pettynyt. Mun mielestä tässä elokuvassa ei ollut tuommoista konepistoolia Estelle Gettylle. Miksei se voisi olla tämmöinen niin kuin itseironen, tietoisesti tehty tämmöinen vähän niin kuin kalkkuna-elokuva, tiedätkö, että okei, poika vaikka kidnapataan, tiedätkö, nämä bad guysit, tiedätkö, vetää sitä turpaa ja sitten ne kiduttaa sitä ja sitten se mutsi ottaa konepistooli ja lähtee sinne, niin kuin, tiedätkö, sinne pahisten ranchille. Ampuu kuten kommando tällä. Niin kuin. Mutta siis tämä elokuva ei ole yhtään semmoinen, siis tämä on vaan typerä komedia. Niin kuin. Se lähtee siitä vittu, kun tämä vittu Stallonen mutsi Estelle Gettynen ja se pesee sen pyssyn. Ja vittu kun se oli likainen. Koska se on tuhoutunut se pyssy, niin sitten se menee, vähän saa huonon omatunnon ja menee ostaan aseita jostain laittomasta kaupasta. Ja sitten se asediileri niin tapetaan. Ja sitten se on sitten silminnäkyjä siihen. Ja sitten muut poliisit on siltä, okei, vittu, meidän pitää suojella tätä muijaa, satana. Että kun nämä satana asediilerit, se on silminnäkijä tälle murhalle, niin ne yrittää tappaa. Tää on niin tusinan juoni, saatana. Miksi ette, vittu, tehkää kommando mieluummin, saatana, eikä mitään tämmöistä vittu näennäisesti thrilleri-elokuvaa, vittu. Eikä se ampunut konepistoolilla tässä elokuvassa. Tai jos se ampui, niin ei se ainakaan ketään ihmisiä ampunut kyllä, ihan paska. Yövahtikanava is in the house. Hei, mun täytyy, pitäisikö meidän lykätä sitä meidän liveä, koska niin kun, piti olla ensi viikolla se, mutta mä ajattelin, kai mä menen sinne lauantaina sen Cinemadromeesta kuitenkin, mutta ei mitään, tehdään se ehdottomasti kyllä jossain vaiheessa. Tässä on yksi hyvä kohtaus, mitä Yövahtikanava sanoo tässä Stallonen vaipoissa siinä painajaisunessa, on just sellaista dorkailua, mitä, joo, mutta kun se on vaan se yksi kohtaus, se on vaan se yksi kohtaus. Leffassa on se Muija Poltergeist-elokuva. Siis se perheen äiti vai? Mä en muista enää näin hyvin kyllä tätä elokuvaa kyllä. Veini huutelee, että Vilho, muistatko Tango ja Cashin leikatun versio, mikä näytettiin Ysäriltä? En kyllä muista. En mä ole varmaan nähnyt. Siis niin kuin Tango ja Cashihän oli siis leikkaamaton videolla, mutta onko se näytetty sitten jotenkin leikattuna televisiossa? Kerro ihmeessä lisää, The Wayne. Joo, mä en kyllä tykkää tästä. Ei. Kaksi vitu tähteä. Katsotaan syssymmänä. Mutta ei mitään, siis ei, otetaan toi ehdottomasti se, mistä puhuttiin kyllä.
Sitten ollaan 90-luvulla sitten ja nyt on varmaankin kaikki VHS käsitelty. Ja nythän me, Nighthawksista puhuttiin, Staying Aliveista puhuttiin, Mandingo, mä en tiedä miten Mandingossa Stallone näyttelee, että se on varmaan joku ihan sivurooli siinä. Ollaan puhuttu Italian Stallinasta, Daylightista, Death Race 2-tonnisesta, Coplandista ei ole puhuttu vielä. Mutta mennään sitten eteenpäin ja otetaan Demolition Man. Otetaan Cliffhanger. Okei, mennään etsiin Cliffhangeria nyt sitten kyllä. Mitäs mulla on Cliffhangerista? Okei, noni, let's do this man. Ja man, let's do this man. Kattokaas tätä. Mä oon pistänyt näitä tälläin. Mun mielestä tää on siistiä. Oon varmaan esitellytkin joskus, mutta tälläin kato. Nää vie tosi vähän tilaa tälläin. 4 koita, kaikki. 4 koita. Cliffhanger. Missä vitussa mulla on? Mulla on Cliffhangerista nimittäin Sony Pictures Entertainmentin 4K jossain. Oliko se peräti Steelbook? Toi saatana on tullut varmasti varastaan. Saakeli naahto. Perkele, mä kuristaan. Cliffhanger. Sony Pictures Entertainment. Se onkin ainoa versio Cliffhangerista, mitä löytyy. Otetaan samalla sitten, kun ollaan täällä päin, täällä suunnassa, niin otetaan samalla Demolition Man. Ja itse asiassa mulla on muuten Demolition Man taitaa olla myös vielä tallessa DVDn. Cliffhanger. Cliffhanger. Vittu. Okei, Cliffhanger saattaa olla täällä. Hei. Tiedättekö muuten tätä elokuvaa? Jos ootte kattonut muita YouTube-kanavia kuin Videospacea, niin tiedätte, että on suuria faneja tälle elokuvalle. Toinen heistä asuu Oulussa ja toinen heistä asuu Helsingissä. Mutta kysymys kuuluu, keitä nämä henkilöt ovat? Voi olla kyllä, että mä oon varmaan Cliffhangeri heivannut helvettiin täältä kyllä. Mutta mihin mä oon sen pistänyt sen 4K? Mun mielestä sen pitäisi kyllä olla tässä jossain. Mä en nyt vaan näe Cliffhangeria tässä kyllä. Ei! Ui vittu, keskellä ruutu. Keskellä ruutua oli Cliffhanger. No niin. Otetaan Cliffhangeri ja sitten myös Demolition Man, jos löytyy. Oho. Hei, Outlandi. Tää on nykyään jo 4K, niin poistetaan se hyllystä. Hyvä leffa kyllä. Eiku, niin Demolition Mania mä oon etsimässä tästä, eiks niin? Joo, oliks mulla enää? Mä en oo ihan varma, onks mulla... Sanokaa heti hepi, jos näkyy Demolition Man. Ei taida kyllä enää mulla olla Demolition Man. Ei, kato, tässähän se on. Joni, siinä on. Poistetaan Outland ja Demolition Man. Noni, siitä löytyy. Noni, sieltä moni tietää, että
Kyllä siellä Rauli ja Jape. Miksi Sly ei ollut Howardissa? Se Tallone. Noni, alright. Hei, sitten 2 isoa toimintamammutti-elokuvaa. Otetaan tästä vielä sitten esille toi. Kattokaas tästä. Oi jumalauta. Oi jumaan kautta. Siinä on Warner Brosin supersettiä. Demolition Man. 4K Ultra HD. No niin, Margot rauhoitus nyt sitten. Kuvaaja Margot. Niin. Arrow Videolta löytyy. Ja sitten löytyy Sony Pictures Entertainmentilta. Saatana hyvä kuva. Siis mun täytyy sanoa, että Sony Pictures Entertainment äijät, ne ei jauha paskaa, ne ei puhu paskaa, ne tekee vitu hyvää jälkeen. Mutta niin kyllä tekee myös Arrow Videon äijätkin. Se mikä vaan harmittaa se, että minkä takia vitsi ei löydy saakeli unrated pätkiä tosta Demolition Manista. Kunnon laadulla saakeli. Se olisi kyllä semmonen iso kulttuuriteko kyllä. Joo. Mutta puhutaan nyt ensin. Cliffhanger tuli ensin. Renny Harlini. Tästä mekin ollaan tehty video, kyllä, monta kertaa varmasti. Ihan loistava filmi. Rennyn paras, mun mielestä. Jos ei paras, niin parhaita ainakin. Stallonella, no, sitä parempaa Stallonea kyllä. Hienosti kuvattu elokuva, mahtavasti toteutettu elokuva. Hyvää toimintaa ja kyllä Renny on juurikin siis sopiva mies, ainakin siihen aikaan oli juuri tämän tyylisiä elokuvia. Sarjakuvamainen elokuva, ei kamalan syvällinen elokuva, ei ollenkaan syvällinen elokuva, mutta niin kuin kuitenkin visuaalisesti näyttävä ja toimiva ja siis sellainen niin kuin, hyvin eteenpäin rullaava aktion elokuva. Ja Stallonen vuorikiipeilijä ja hienosti kuvattu siellä. Mä en muista, oliko se oli Italian siellä, mä en muista sen vuoriston nimeä, mutta sehän ei ole Rocky Mountainilla ollenkaan, vaan Euroopassa kuvattu kyllä jo. Jep. Ei mitään, 4/5, mutta monta videoa tästä tehty, kuten varmasti tästäkin ollaan tehty monta videoa. Ja Demolition Manista ei ole mitään leikattu kyllä koskaan ollut, ja eikä Cliffhangeristäkään, mikä on hämmästyttävää, koska Cliffhanger on todella väkivaltainen elokuva. Silti se pääsi 93 vuonna leikkaamattomana elokuvateatteriin ja VHSlle sitten. Huomatkaa, että esimerkiksi Englannissa Cliffhangeria leikattiin tosi paljon. Mutta Suomessa ei, koska siinä oli varmasti tämmöinen rennylisä oli sitten tässä. Mutta Demolition Mania ei ole leikattu kyllä koskaan. Ja tämähän on futuristinen action-elokuva, missä John Spartan, jota esittää Stallone, joutuu sitten tulevaisuudessa tappelemaan Wesley Snipersia vastaan siinä sitten. Tästäkin on video tehty. Tämä ei varmaan tarvitse esittelyä yhtä. Se, mikä tässä on mielenkiintoista, oli se, että tässä tosiaan oli tämä Eurooppaan tehtiin se Pizza Hut-versio ja sitten USAhan toi Taco Bell-juttu. Ai että mitä product placementtia kyllä. Kumpi näistä olisi parempi? No vähän niin kuin, molemmissa elokuvissa on ehkä niin kuin omat vähän niin kuin vikansa kyllä. Mutta omat hyvät puoletkin. Ja hei, don't get me wrong. Nämä on molemmat tosi viihdyttäviä elokuvia. Tykkään molemmista tosi paljon kyllä. Mutta en mä välttämättä, en mä näitä mun suosikkilistalle pistäisi kyllä, niin kuin kaikkien aikojen parhaat listalle kyllä. Että. Kyllä mä silti molemmille annan 4 tähteä kyllä, että hyviä action-filmejä kyllä. Ja tää on kyllä, tästä ei enää julkaisuparane kyllä tää Arrowin tää paksu perse poika, paha poika julkaisu kyllä, että siinä on saakelin kuva julkaisu kyllä. Joku tarkastamon kääkkä muistaakseni harmitteli myöhemmin Cliffhangerin KK16. No siis mä kyllä, siis siihen aikaan, tiedätkö, siihen sensuuriaallon aikaan, niin mä ihmettelen, että Cliffhangeri oli 16, K16 elokuva. Mä ihmettelen sitä.
Ja molemmat näistä tuli kyllä katsottua silloin Kinolassa, Hervannassa, ja molemmat on tullut monta kertaa nähtyä. Ja viimeksi tuli katsottua elokuvissa kun me tehtiin videokin siitä, kun oltiin, tässä, että tuu Helsinkiin. Sitten mä tulin Helsinkiin ja sitten me mentiin 70 millisestä filmitä kattoon sinne elokuviin tonne Orioniin sitten toi Cliffhanger. Ei kun mikä se on siinä Helsingissä kirjasto on siinä. Eikö se ole Orioni? Ei kun. Okei. Nyt sanokaa, mä oon Juntti typerä tamperelainen. Sanokaa mulle, mikä se oli se teatterin nimi, mikä on siinä kirjastossa, Oodissa. Kumpikin noista kärsii nykyään joka kerta ne katsoo. Ehkä nähty niin monet. Joo, siis monesti, siis toi on ihan validi virhe kyllä. Tai siis se niinku valuvika niin sanotusti. Jos on leffa, mikä on tarpeeksi tuttu ja sä katsot sen monta kertaa, niin voihan se kärsiä siitä. En sitä yhtään epäile. Regina, kiitos. Kiitos Regina. Se on Regina. Mutta joo, pistetään hei tästä kuule jakoon sitten nämä Outland ja sitten Demolition Man. Elikkä ois heppoko se voitti se edellisen arvonnan, niin jos näistä oli joku kiinnostava, tai sano vaan, että niin kun laitat mailia, niin, niin sano, jos on jotain muuta, niin sekin onnistuu kyllä. Jep, mutta nämä oli kyllä, siis täytyy sanoa, että Stallonen kyllä kuuminta aikaa oli kyllä. Vähän niin kuin tämmöistä lama-aikaa oli siinä, kun tuli toi Seistain mamma ampuu ja sitten toi Oscar. Mutta sitten se palasi kyllä tämmöiseen niin kuin vähän miehisempään toimintaan sitten hetkellisesti ainakin siinä. Ja kyllähän on kyllä semmoisia, mikä jaksaa katsella kyllä niin kuin kerta toisensa jälkeen kyllä. Jep. Sitten, olikos tässä vielä sitten, Halloween 2, se tarkoittaa sitten, siinä on toi Terror in the Aisles-dokumentti, sen takia se on tuossa Stallonen julkaisut, mutta ei Watchmenikään, Watchmenissa Stallone näyttelee, siis onko se sillä, että Rambo näkyy televisiossa? Niin ei se nyt oikeastaan kuulu tähän listaan, mutta niin kuin joo. Eikä mulla oikeastaan näitäkään, nämä mä oon joskus lahjoittanut pois jo, nämä Blu-rayt täältä. Me voidaan erasata nämä mun täältä listalta kyllä helpostikin. Ja varmaan toi Blu-ray, joo. Joo. Mitä muuten sensorin mukaan Stallone on tehnyt? Katsotaanpas tää nyt sitten. Ei kun jo. Se on tossa, kato, Sensor 4K Blu-rayssa on tää Bante Sadist Videos. Niin se on merkitty krediitteihin, koska siellä näkyy toi Stallonen niitä videon pätkiä. Mä en muista, onko se justiin toi Nighthawks, mikä on sitten siinä. Mutta sen takia se on tossa. Yeah. Okei, noni. Ei mitään, siis hei, näyttää siltä, että me ollaan osuttu nyt kaikkiin mun julkaisuun, mun leffahyllystä löytyviin Stalloneihin, paitsi Expendables 1 ja 2 kyllä. Yövahtikanava sanotaan, Cliffhanger ja Demolition Manin jälkeen alkoi heti toinen lama, joka on Ellestä pahempi. Joo, ja mun mielestä Stallone parantui siitä vasta kun tuli Rambo. Joo. Mutta puhutaan nyt vielä sitten Expendables 1 ja 2. Mulla ei siis ole hyllyssä Expendables 3 eikä 4. Mutta tykkäsin tosi paljon sitä 4, koska se on niin vitun paska. Mä nauroin tosi paljon ääneen siinä monta kertaa, kun oltiin Apassin kanssa katsomassa tää elokuvissa. Ja joo, voisin mä sen katsoa uudestaan, mutta se 3 oli kyllä mun mielestä ihan vitun paska. Mutta puhutaan nyt sitten vielä viimeiset tosta hyllystä Sly Stalloneista, niin sitten mä voin pistää nämä vielä järjestykseen sitten, tai top 10. Niin. Mutta ensimmäinen Expendables, tykkäsin tosi paljon silloin kun se tuli, se oli uutta ja ihmeellistä, että kaikki action starpat on kokoontunut porukalla
yhteen. Ja tää oli just vähän niin kuin ihan justiin toi seuraava Rambo 4 vanavedessä tehty elokuva. Mutta kyllä täytyy se sanoa, että kun mä oon uudestaan katsonut tän, niin ei tää kyllä kamalan hyvä filmi ole. Niin kuin liikaa käytetty näitä vitun CGI-efektejä, liikaa niin kuin tällaista typerää. No okei, tää on vähän ehkä tämmönen macho-elokuvan pastissi, ehkä vois näin sanoa. Mutta niin kuin liikaa on tämmöistä niin kuin typerää huumoria ja niin kuin, täytyy sanoa, että nämä vitu äijät, ne on ihan vitun lapsellisia äijä. Niin kuin, mietipä sitä oikeassa elämässä, jos sä menet koripallokentälle ja uhkaat niin kuin puukolla tappaa jonkun. Niin kuin, tiedätkö? Siis minkä takia? Sen takia, että se, en mä tiedä, yrittää vikitellä sun muija. Jotenkin tää Christmas, mitä näyttelee Jason Statham, niin no joo, no tietysti tää on vähän niin kuin pastissi myös toksiselle maskuliinisuudelle. Sitä tässä riittää kyllä tosi paljon. Randy Couture ja Steve Austin ja Statham ja Jet Li ja Dolph Lundgren ja toi Michael, niin, hetkinen, Rourke. Nyt on liikaa otettu slämmeriä. Mä en muista, Mickey Rourke. Tämä on tyhmä. Ja Bruce Willis. Näin. Ja Schwarzeneggerikin oli pienessä roolissa. Oliko se tässä vielä? No, kuitenkin. En mä tiedä. Ei siis. Mutta se täytyy sanoa, että tämä Expendables 2, tämä mun mielestä on se, mitä Expendablesin pitäisi olla. Tämä on hyvin rullaava, superväkivaltainen elokuva. Tosin on tässä vielä CG:itä, mutta tämä on niinku selvästi niinku mun mielestä vielä otettu letkeimmällä kädellä kyllä. Ja semmoinen vähän niin kuin hälläväliä asenne. Ja mun mielestä Van Damme on ihan loistava pahis. Se on villain. Ihan vito hyvä. Chuck Norriskin on tässä, tulee sanoa Chuck Norris-vitsiin siinä. Ja sitten oli Schwarzenegger ja oliko se Schwarzenegger ja Bruce Willis oli siellä pienessä autossa siellä lopussa, kun lentokentällä ammutaan. Joo. Kyllä tässä on kyllä aineesta. Kiistatta mun mielestä tämä on paras Expendables-elokuva kyllä. 3 oli tosi paska, mutta 4 oli niin paska, että se oli jo niin hauska kyllä, joo. Joo. Pieksi muijaa. Siis kuka hakkas ketä? En mä muista. Varmasti eniten kiistatta eniten leikattu Stallone-elokuva Suomessa on se Cobra. Rambo 3 oli mitä? 12 minuuttia leikattu, mutta siis hei, mä vannon teille, mä mittasin sen saakeliin Suomi-kasitin, se K16. Se on 15 minuuttia leikattu. Ainakin, vittu. Siis se on järjetön torso, saatana. Ei vittu, edes vittu eläkeläinen, saatana vanhainkodissa ei voisi leikata mitään näin paljon. Joo. Kyllä, ei mitään. Expendables 2 kannattaa katsoa ja 4 ja no 1 joo, mutta ei 3 kyllä. Mutta sitten mun mielestä ei ole enää semmoista, mitä mä en olisi hyllystä esitellyt. Ja siis tämän lähetyksen idea oli justiin niin kuin käydä, mitä multa hyllystä löytyy sitten, niin kuin nämä varsinaiset elokuvat sitten. Ja mun mielestä mä oon nyt kaikkiin tässä osunut sitten, että nyt on viimeisen ohjelman numeron aika ennen visaa, Stallone visa, älkää menkö pois. Mutta nyt on aika pistää sitten nämä Stalloneit järjestykseen. Mä otan top 10 tästä niin kuin listalta. Pistän tähän pahvilaatikko. Mä en ole todellakaan miettinyt tätä yhtään ennen. Ja mä tiedän kyllä, että 5 vuotta sitten me tehtiin Apassin kanssa se video. Että siinä oli top 10 Stallonesta vissiinkin. Katsotaan nyt, miten nämä ränkkäytyy. Okei. Sanotaan, kyllä Rocky 3 on listalla. Mä käytän tässä nyt näitä mieluummin VHS, koska niitä on helpompi käsitellä. Ehdottomasti Death Race 2 2000 on listalla. Okei, Expendables 4 ei naurata tokalla kerralla hyllyssä niin paljon kyllä.
Hei. Okei. Kyllähän mähän sanoin, että kato, mä en muistanut. Tätä ei ole mun listalla tossa. Mä en ole vielä lisännyt sitä tänne videospaceen, mutta kyllä löytyy. Laserdisc löytyy Assassinsista, kyllä. Siis mä oon viimeksi nähnyt tän tuo elokuvateatterissa Sinolassa, silloin kun tää oli uusi. Ja mun mielestä tää oli aika paska. Vaikka onkin Richard Donnerin ohjaama. Mutta pitäisi kyllä katsoa tää uudestaan. Ja kiitos Acemanille. Hän varmaankin lahjoitti tän mulle kyllä. Hieno laserdiski kyllä. Tää ei tule ole mun listalla kyllä. Mutta okei, mistähän sitä nyt lähtisi? Death Race 2000 menee top 10, ainakin näin äkkiseltään ajateltuna. Expendables 2 menee listalle, ainakin näin äkkiseltään ajateltuna. Ehdottomasti John Rambo menee listalle äkkiseltään ajateltuna. Todellakin kaikki. Okei, hei. Okei. Ei vittu, en mä voi. Okei. En mä voi arvontaa, en mä voi pistää top 5 listaa, koska mun mielestä kaikki Rambot olisi siellä listalla. Mä otan vaan yhden Ramboon siitä. Rambolle on vaan yksi paikka siinä. Ja Niino, ei vittu kun on vaikeeta. Okei, mä otan Rambolle yksi paikka. Oi vittu, tästä tuli nyt ihan vitunmoinen ongelma. Joo, Rambo on listalla. Okei. Rambo on listalla, Death Race 2000 on listalla, Cobra on listalla, todellakin on listalla, Rocky on listalla, mutta vain yksi Rocky voi olla. Se, kuten Rambo, niin se on katettava kaikki. Toi. No okei, Italian Stallion eikä Rebel, ne ei todellakaan ole tässä listalla kyllä. Se on ihan taattu. Joo, Cliffhangeri on listalla. Demolition Man on listalla. Kyllä. Ne oli menossa johonkin. Heitetään noin vittuun tästä. Joo, ei siinä ole mitään järkeä, jos otetaan Rambot erikseen siinä. Ei todellakaan. Cobra, Nighthawks, todellakin. Noniin. Eiköhän näistä jo lista saada. Oho. Montas mulla on nyt tässä listalla? 8. Okei. Joo. No joo. Näyttää siltä, että ei mulla ole niin paljon kyllä niin kuin, mulla on nyt 8 tossa. Nyt täytyy chattaa vilhata. Hei! Me ei puhuttu Jutkedredistä ollenkaan. Noni, okei. Tää meni ohi multa. Totta kai multa löytyy Jutkedred. Totta kai. Mä oon näyttänyt sitä niin monta kertaa aina noissa videopörsseissä, kun se aina menee saakelin kovaa hintaa. Niin. Ja itse asiassa löytyy kyllä toi Coplandikin. Sitäkään mä ei puhuttu vielä. Itse asiassa ei multa löydy kyllä. Ei kun on se tossa. Joo, onhan se tossa. Mihin vittuun joku satana, varmasti joku on käynyt lainaamassa. Ei kun tuoltahan se löytyy. Noniin. Elikkä vielä Copland.
Elikkä Stallone ohjas, eikä se ole ohjannut tässä, tämmöinen pienimuotoinen rikosdraama sitten, semmoista Garrison, New Jersey-nimistä paikkakunnasta, joka on eläkekyttien tämmöinen luvattu maa, ja siellähän tämä Barney, eikö se ollut, onko se Barney, niin työskentelee sheriffillä ja sitten vähän niin kuin joutuu sekaantumaan sitten tämmöiseen kyttien juoneen siellä sitten. Ihan hyvä filmi. De Niro ja Harvey Keitel näyttelee tässä. Eikö ollut De Niro kanssa oli tässä? On kyllä sikakauan, kun mä oon nähnyt tämän. Tää oli niin kuin ainoa, mitä mä muistan tästä. Ray Liotta oli tässäkaan. Pitäisi tää kyllä katsoa uudestaan. Ja kummallinen julkaisu. Tää on tää Men of Action julkaisu. Että eikö tästä mukaan mitään muuta julkaisua ole? Että onko tää näin muka pienen profiilifilmi, vaikka tässä on vaikka kuinka kovat näyttelijät. Muistaakseni hyvä, mutta en nyt osaa sanoa arvosanaa sen kummemmin, koska tästä on niin kauan sitten, kun olen sen nähnyt kyllä jo. Sitten Judge Dredd. No, itse asiassa mulla vähän silloin, kun tuli toi Demolition Man, niin mä aloitan, okei, Stallone on meinannut tehdä niin kuin Judge Dredd-elokuvan, mutta se ei saanut tehdä sitä, niin sitten tulee Demolition Man. Niin mä olin aivan very confused. Koska täytyy muistaa se, että niin 90-luvun alku ei ollut mitään, niin kuin, ei sillä ole mitään internettiä. Että jos sä saat elokuva-uutisia, niin sä luet niitä jostain alan lehdistä. Niin, mutta mä luulin siis, että Demolition Man oli tämä elokuva, mutta sitten tulikin Judge Dredd, 95, pari vuotta myöhemmin. I was very confused. Ja tää on paska. Tää on mun mielestä aika paska filmi. Että turha selittää mulle, että kyllä se on mainettaan parempi. No ei kyllä ole kyllä kauhean. Eikä mulla ole mitään sellaista nostalgiasidettä, niin kuin tiedätkö, Demolition, siis Judge Dredd-sarjakuviin tai mitään semmoista, että niin kuin siitä se olisi kiinni. Ei tosiaan. Ei vaan kauhean hyvä filmi kyllä. Joskin ihan hyvin tehty paikoin ja hyvät lavasteet ja hyvät tehosteet, se robotti on hieno, mutta ja Armando Assante on hyvä kyllä, mutta täytyisi ehkä katsoa tää uudestaan. Ja tää on tää harvinainen Suomi DVD kyllä. Mutta mä voisin pistää Coplandin tähän mun listalle kanssa sitten. Sitten niin, totta kai. Missä on Tango ja Cash? Se ei ole mulla tossa edes. Joku on läikyttänyt jotain juomia tänne. Ne on ihan tahmeita nyt. Se on tullut läikyttää juomia tänne. Okei, no niin, nyt mulla on 10 tässä, eks niin? Okei, nyt on aika paha, Mä tarvin varmaan teidän apua tässä. Siellä on kyllä mun täytyy sanoa. Jos minun mielestäni pitäisi Stallone jostain muistaa, mennään toisin, vaikea mennä toiseen suuntaan kyllä, mutta okei. No ainakin näin. Vaihdetaan tää. No okei. Vaihdetaan tää. Okei, vaihdetaan näin. Okei. Hei, Naavaparta heittää 5 euroa. Rambo First Blood Part 2 ja kovana 2 Last Action Heroes vilataan Terminator 2. It's nothing personal. Hei, Naavaparta, kiitos todella paljon. Siellä tuli ensimmäinen, seuraava, vielä viimeisen slammeriin sitten, kiitos. Ray Liotta ja Stallone perusti viinitilanne päätti, että Ray Liottaa rypäleet ja sen jälkeen Sylvester Stallone. Okei. Ei vittu. Mä menen kusellen. Ei vittu.
Oh shit. Holy shit. Holy shit. Kuusella taas. Olen kuusella vaan. Uudestaan. Olen kuusemassa. Ai paskalla yrjöllä. En runkullakaan. Aina vaan uudestaan. Kuusemassa. Mistä elokuista? Kuusemassa. Mä olin kuusella taas. Noniin, ei nyt enää tallonen vitsi. Book versus Dork. Noniin. Okei. Okay. Noniin. Hei, nyt mulla on elokuvalista ehkä siinä järjestyksessä, mitä mä haluan. Joo. Mä pistän mieluummin. Toi vielä, pitää vielä siirtää tämän paikkaan. Ei, kyllä mä siltikin. Okei. Pidetään oikeus muuttaa vielä järjestystä, mutta keskustorin nainen toorikassie, oli kyrpälimainen. Nyt tulee Joonas Highlander, nyt tulee top 10 boksi. Ja detox, ei, siis mulla ei ole detoxia. Mä oon nähnyt sen kerran Kiinalassa ja se oli ihan paska. Noniin, nyt. Olen nyt valinnut hyllystäni 10 top Sylvester Stallone elokuvaa. Sitä ennen luetaanpa sitten katsojien lista, jossa kuuluu semmosia elokuvia kuin Avenging Angelo, Nighthawks, Lock Up, Rambo First Blood Part 2, Rambo 4, Demolition Man, Rocky, Rhinestone, Freakazoidin valinta, Staying Alive, Cliffhanger, Cobra, Rocky 4 ja First Blood. Mutta tässä tulee meikäläisen lista ja ensimmäinen, mulla on numerona 10, mulla on semmonen elokuva kuin Tango ja Cash. Joo, kyllä tää on ihan hyvä, ei nyt paras, mutta niin kuin ihan hauska sarjakuvamainen elokuva ja tästä nyt puhuttiin jo kyllä, mutta Kurt Russell on hyvä ja on niitä tiettyä kemiaa kyllä tässä, mutta vähän ehkä too over the top. Mutta sitten mä muistelisin, että tää on aika hyvä kyllä. Täytyisi nähdä tää uudestaan. Over the top. Siis en puhu siitä, vaan puhun Coplandista. Samoin myös Lock Up olisi tällä listalla, mutta mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa. Mä en muista sitä niin hyvin oikeasti, että mä voisin arvostella. Drivenia mulla ei ole ollenkaan, vai oliko mulla sittenkin? Hei, ei jumalan kautta, oliko mulla Driveni tuo pahvikoppa? Siis, voi jumala, siis saatana, siis se on perke. Se ei ole vaan mulla tuo listalla. Ei mulla kyllä Drivenia. Joskus mulla on ollut se, mutta ei vit, on se. Ei kyllä, ei mulla ole kyllä. Ei ole. Anteeksi, mutta runsaasti olla loppu. Joo, ei mulla ole Drivenia. Driven on sikapaska.
ihan vitu huono. Mä oon nähnyt sen elokuvissa ja vittu mä oon nähnyt sen varmaan 2 kertaa. Se oli silloin, kun me tehtiin noitten Karo ja Raulin kanssa tehtiin se elokuva. Ei kun toi Hikisen leffanörtit, niin kattelin sen silloin ja vittu se oli paska. Joo. Sitten 7. numerona mulla löytyy Death Race 2-tonninen. Tämä on hauska ja siis semmoinen satiirinen tulevaisuuden visio, josta ei kyllä väkivaltaa puutu. No okei, tämä nyt ei välttämättä ehkä ole virallinen Stallone-elokuva, koska Stallone on vaan sivuosassa tässä. Oikeinhan pääosan Starpa-esittäjä on tässä David Carradine, mutta kyllähän tämä Death Race 2 kuitenkin varmasti on aika merkittävä kuitenkin pala Stallonen elokuvauraa kuitenkin, koska sitä ennen ei ollut kuin, no sivurooleja, mutta ehkä välttämättä näin isoja kuin mitä tässä on Death Race 2. Tämä on Roger Corman elokuva ja hyvä niin. I like it. Very mucho buenos. Sitten mulla on, mulla ei ole spesialisti. Eikä puutu, me puhuttiin kyllä Italian Stallionista, kyllä puhuttiin Brainless Control heti aluksi, mutta sitä ei ole nyt tässä mun top-listalla. Mutta 6. on mun, 7. mun top-listalla on Expendables sekä 1 että 2, miksei 4, mutta siis tää 2 on oikeasti tosi hyvä. Tää on mun go-to-elokuva, jos mä haluan katsoa täysin tyhjäpäiväistä rymistelyä, missä on kuumia, kovia toimintatähtiä, kyllä. Hyviä pommeja, hyviä tehosteita ja hyvää actionia ja hauskoja one-linereita ja Van Damme pahiksena kyllä. Barney Ross oli tää Stallone esittämä hahmo ja mikä se oli Christmas jotain se Stathamin esittämä hahmo kyllä joo. Stallone oli Watchmenissa, se vaan Diomies, se näkyy tuossa listassa sen takia, koska Stallone ilmeisesti näkyy tuossa Watchmenissa niin kuin televisiossa. Että ei se muuten siinä kyllä ole. Mäkin itse ihmettelin kanssa sitä, mutta nämä tiedot tulee sitä TMDBstä, niin ei se nyt ehkä välttämättä. Sitten hei, elokuva, mikä on vähiten tunnettu varmasti tästä listalta, Kadunhaukat, eli Nighthawks. Tämä on mun 6. listalla. Tämä on oikein hyvä tämmönen jännäri, thrilleri. Tässä on paljon tunnelmaa, Eurocrime-tyylinen tunnelma. Ja ehkä vähän semmoinen outolintu Stallonen uralla. Tämä on aika vakavahenkinen ja myöskin niin kuin tämmöinen inhorealistinen tämmöinen tai vähän niin kuin 70-lukulainen inhorealistinen tämmöinen terroristitrilleri, missä siis Rutku näyttelee terroristia, joka on tullut sitten USAhan vaatimaan omia lunnaitaan sitten. Joo, kannattaa katsella. Tätä ehdottomasti suosittelen kyllä kaikille. Kyllä kannattaa katsoa. Tämä oli mun listalla sitten 6. Helposti 4 tähteä kyllä tälle elokuvalle sitten. Ja seuraavaksi kyllä oikeastaan nyt vaihdetaan tämän paikkaa. Otetaan seuraavaksi sitten Demolition Man, eli 5. mun listalla. Hauska futuristinen toimintatrilleri tai action-elokuva, sarjakuvamainen action-elokuva. Tiedättekö muuten sitä? 90-luvulla Terminaattorin innoittamana tuli paljon tämmöisiä elokuvia, missä on 2 miestä tai jollain tavalla kummallista miestä ottavat yhteen. Tuli Universal Soldier, tuli Terminator 2, tuli vaikka 10 niin kuin näitä suoraan videolle toimintaelokuvia. Ja mun mielestä tämä on niin kuin ehkä Stallonen tämmöinen Terminator-elokuva sitten kyllä tämä Demolition Man. Arvostan sitä, että tähän Arrowin videoon on otettu tämä alkuperäinen legendaarinen kansikuva. Wesley Snipers on sika hyvä. Ja hyviä läppiä on tässä kyllä. Ei tämä nyt täydellinen elokuva, mutta kuitenkin hauska elokuva, mikä kannattaa kaikkien katsoa kyllä. 4 tähteä tälläkin. Ja sitten tietysti pakko olla listalla. 4. on meikäläisen listalla Rennie, meidän oma Rennie, kyllä, Cliffhankeri. Ei nyt välttämättä paras elokuva koskaan, mutta niin kuin teknisenä niin kuin taidon näytteenä kyllä mielestäni Renin parhaimpia ja miksei Stallonenkin niin kuin ihan siellä kärkikastissa kyllä. Saakeli sentään, että kyllä siihen aikaan kun tämä tehtiin, niin silloin osattiin kyllä tehdä action-elokuvia kyllä, että ei vitsi.
helvetin hyvin toteutettu elokuva kyllä ja spared no expense ja erittäin väkivaltainen elokuva, joskin tästä kun näki sen director's cutin, niin olisi kyllä hienoa kyllä. Joo, sitten nyt ollaan top 3. No mitä se voisi olla top 3, jos puhutaan Stallone-listasta, niin kyllä, mä sanon, ja ei voi laskea kuin yhden Rockin ja yhden Rambo. Kyllä se näin on, että meikäläisen top 3 on Cobra. Ainoa mikä tässä on huono on se, että tästä ei ollut jatko-osa. Miksi? Siis olisi ollut ihan sikahieno nähdä se jatko-osa. Ja näin mä ymmärsin, kun mä katselin sitä kommenttiraitaa, niin tästä oli suunniteltu jo jatko-osa. Ja se oli se, että se olisi jotenkin mennyt syvemmälle vielä tähän New World-porukan sisälle, mutta mun mielestä Cobran jatko-osa olisi pitänyt kertoa jostain ihan muusta jutusta sitten, että ei sen tarvi olla välttämättä se New World, this is the way of the New World, man. Se on jotain ihan muuta voinut olla. Mutta harmi, että tästä ei ikinä tullut jatko-osaa. Tämä on kyllä klassikko, ihan sika hyvä action-filmi kyllä. Ja siis elokuva, joka jaksaa aina viihdyttää kyllä kerta toisensa jälkeen. Hyvät musiikit, hyvät montaasit. Oh my. The Lions, the Tigers, oh my. Koko setti, kyllä. Ja se on paras tästä tää Arrow-videon julkaisu kyllä, että ei siinä mitään. Ja sitten, kumpi voi olla sitten, kumpi teidän mielestä on 1 vai 2? Kumpi teidän mielestä, ai vitsi, ai, karamba, ai. Elikkä meillä on loppusuoralla top 2. Elikkä, niin kuin mä sanon, ei voi ottaa niin kuin yhden vaan tietystä elokuvasarjasta, niin mitä te veikkaatte, mistä minä tykkään enemmän? Tää on mun lista, teidän lista on eri asia. Siellä on näköjään ollut 30 on First Bloodille. Ja meikäläinen on sitä mieltä, että kyllä se näin on, että vaikka Rocky pistää kunnolla kampoihin ja saakeli hyviä filmejä, 4 varsinkin, se on niin 10/10, 5/5, ei mitään, mutta kyllä siitä huolimatta Rambo First Blood vetää kyllä se vetää pidemmän korren kuitenkin. Se on lähempänä meikäläisen sydäntä. Tämä nyt ei varmaan kellekään tullut mitenkään yllätyksenä, mutta kuitenkin. Rambossa ei yhtään huonoa elokuvaa, mutta Rockeissa on saatanasti huonoja filmejä. 2 ja 5 on ihan vitun paskoja. Okei, Creedia mä en olisi vittynyt katsoa kaikkia, mutta mielestäni Rocky huipentuu ehkä parhaimpaan elokuvaan ikinä, eli Rocky 4 kyllä joo. Yes. Tämä on minun valinta 1, mutta ei se kaukana ole kyllä tämä urheilumestarikaan, tämä Rocky-saaga siinä sitten. Siinä on enemmän elokuvia, mutta ei se välttämättä ole se määrä, vaan se laatu kyllä. Noniin. Yes! Siinä oli. Nyt otetaan loput slämmerit tähän lärviin. Ja meillä on vielä yksi ohjelmanumero tässä vuorossa. Te tiedätte mikä se on. Se on äärimmäisen vaikea Sylvester Stallone. Tietovisa kyllä. Ja nyt sitten tämän tietovisan tarjoaa tietysti Supersäkki-jäsenet, joita on tällä kanavalla sitten semmosia henkilöitä. Mun mielestä sama porukka oli nyt, mä katsoin, että viimeksi oli sama porukka, mikä mulla tässä listassa oli. Joo, mutta jos jonkun nimi nyt sattui puuttuun tästä, niin ilmoitelkaa ihmeessä. Mutta tässä niitä tulee sitten, otetaan tää Heaven Pussyin tästä tämä No, miksi en näe? En mä osaa lukea tästä. Miksi ei tämän vitun Supersäkkiä? Vitun. No niin. You better you bet. Jose Markkula, Harri Jokinen, Nappi Ojala, Kalifornia Jan, Epis 313,
The Wayne, Elisabeth Ronja, J.P. Jalonen, P. Jalonen, Juhani Mäkiainen. Unohdettaan Lantrinkin. Ai saakeli. The Wayne, Elisabeth Roni, P. Jalonen, Juhani Mäkiainen, Ossi Los Angeles, Samuel Tre. Janne S. CB. Katoin muuten Papas Biilar. CB Fin. Niko 75. Oi. Toivottavasti sait jo Warner Bros. Pakettia. Mä pistin siihen yhden bonarin. Arvoita bonaria vähän lisää. Someday, Korodei, Mies, Velotasate, Sampola, Markus Käänsäkangas, Dream Evil, Mikko Heinonen, Konero, Jakke Rautio, Savikko, Niko, Juuso Paakko, Te Kaippa ja kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun Leppö, Henkmeister, pari tunnisti Satana Kökkö ja Friikaset 85 Danket, Yläpeltti ja Oisku. Mulla ei ole hyllyssä Creedia. Vielä kerran mä toistan Einari Keskiaho sen, että mä kävin tässä vaan läpi ne, mitä mun hyllyssä on. Me ollaan käyty Abassin kanssa se edellinen, 5 vuotta sitten se edellinen lista läpi. Mulla ei ole Creedia. Ei ole Creedia missään muodossa. Joten. Nyt sitten. Tämä visa, mikä nyt tulee, tää on ihan vitun vaikea. Kukaan ei voi voittaa. Ja tässä myös uutuutena on mukana uusi feature. Escape Plania mulla ei ole ollenkaan hyllyssä. Nyt sitten. Slice Visa. Ootteko te valmiita? Sanokaa heti, kun ootte valmiita. Supersäkkijäsenten tarjoama Slice Visa. Mä todella toivon, että vielä voidaan 5 vuoden päästä jälleen kerran tehdä Stallone lähetys. Ja myöskin, että vuoden päästä sitten Schwarzenegger täyttää 80. Toivottavasti ei ole mitään komplikaatioita ja me voidaan viettää tämmöinen lähetys siinä sitten. Mikko Heinonen sanoo, antaa tulla. Let's do it, man. Let's do it. Ja nyt painakaa sinne ihan eteenpäin se teidän kursori siinä streamin kulumisessa ja painakaa sitä live-nappia tai mikä play-nappi siinä, että se menee siihen mahdollisimman eteen siinä lähetyksessä. Joo niin, kyllä te tiedätte tätä. 8 kysymystä. Ja sit lähtee. N-Y-T. Let's go! Okei, vuoden 1993 elokuvassa Cliffhanger kuilun partaalla Stallone näyttelee vuoristopelastaja Gabe Walkeria. Minkä niminen hahmo alussa tipahtaa vuorelta alas kuolemaansa? A. Sarah. B. Jessie. C. Janine. D. Martti Ahtisaari. No niin, antaa tulla vastauksia. Ensimmäinen kysymys 8. Minkä niminen hahmo on, jonka Stallone epäonnistuu pelastamaan siinä, kun Michael Rooker katsoi, no, come on, what's the matter with you, Sieltä alkaa tulee vastauksia sitten pikkuhiljaa, sieltä heitetään. Mara on vahva vaihtoehto kyllä. Tämä on äärimmäisen vaikea. Ehdottomasti. Kyllä, oikea vastaus on Sarah. 11 jäsentä tai 11 arvaajaa tietää tämän kyllä. Sarah on oikea vaihtoehto siitä sitten. 13 oikeaa vastausta. Siinä tuli vielä vähän myöhässä sinne, mutta hei, erittäin kova aloitus. Siellä oli paljon hyviä tietäjiä kyllä. Mutta voin taata, että seuraavat kysymykset ovat näin helppoja kyllä. Ja seuraava kysymys lähtee tuota pikaa, elikkä kuvakysymys. Mistä elokuvasta tämä kuva on? A. Tango ja Cash. B. Expendables.
C. Lock up. D. Seis tai mamma ampu. Tämä on nyt ensimmäistä kertaa kuvakysymys. Videospacein tässä chatissa sitten. Kuvakysymys. Mistä elokuvasta kyseinen stillikuva on? Tango ja Cash, Expendables, Look Up tai Seis tai Mamma ampu. Kysymys on siis Sly Stallone elokuvasta. Jos voitte uskoa tämän asian. Sieltä tulee hyvin vastauksia. Ja oikea vastaus on, 25 ihmistä tiesi sen. Se on Lock Up, kyllä. Vuodelta 89, vai 88. 25 oikein. Hyvin tehty jätkät. Ja daamit. Mitä mieltä Ville on Jopen Mara-imita? Diskurssiivinen jiemis. Kesken visaa superchati. Hei, mä tykkään siitä. Jopella on ihan sikahyvä Mara-imitaatio. I love it. Kiitos tästä viestistä. Mutta sitten seuraava kysymys sieltä tulee, että Daylightin, elokuvassa Daylight paniikkitunnelissa Stallone on entinen ensihoitaja Kit Latura. Mikä on se nimenomainen tunneli, missä suuronnettomuus tapahtuu? A. Lincoln-tunneli, Holland-tunneli, Brooklyn Battery-tunneli tai Queens Midtown-tunneli. Tämähän on siis New Yorkissa tapahtuu kyllä. Mutta minkä niminen tunneli tässä on kyseessä? Tämä on erittäin vaikea Stallone-visa. Älkää hermostuko, jos ette tiedä. Tämä on niin kuin Forte. Mä ajattelin, että vittu, satana, kaikki aina vittuille, että on liian helppoja kysymyksiä. Mä ajattelin, että nyt pistetään very tough questions, very tough. Yeah, very fucking tough, man. Siellä tulee hyviä vastauksia, mutta mikä näistä on oikein? Se on semmoinen kuin Holland Tunnel. Yksi ihminen oli oikeassa. Ja se oli yksi ihminen tiesi oikein. Saakeli, kun on pientä tekstiä. Vittu, kun on pientä tekstiä. Kuka sen nyt tiesi oikein? Jarkkoko! Yksi ihminen tiesi oikein. Mutta sitten kuvakysymys jälleen kerran. Mistä elokuvasta tämä kuva on? Onko se Get Carter, A. B. Tulsa King, C. Angelon kosto, D. Detox? Siinä on Stallone ja Mickey Rourke. Mistä elokuvasta se on? Mistä elokuvasta kyseinen kuva voi olla? A. Get Carter, B. Tulsa King, C. Angelon kosto, D. Detox. Sieltä tulee taas hyviä vastauksia. Pistäkää vastauksia. Äkkiä tulee. Nimittäin kauan ei enää aikaa. Äkkiä. Oikea vastaus on Get Carter. Ja suurin osa kyllä tiesi oikein. Get Carter. 26 oikeita vastausta tuli sieltä vielä tähän kyseiseen elokuvaan. Aika paska filmi kyllä mun mielestä kyllä sitten. Device Overheated lukee tuossa. Muuten 5% akku enää jäljellä tuossa. Tämä oli helppo kysymys ilmeisesti. Mutta lisäksi tulee vaikeita kysymys. Kuudes kysymys. Vuoden 1997 elokuvassa Copland Stallone näyttelee seriffi Freddie Heflinia. Missä kuvitteellisessa kaupungissa elokuva sijoittuu, jota kutsutaan poliisien kaupungiksi? A. Garrison, New Jersey. B. Staten Island, New York. C. Jersey City, New Jersey. D. Yonkers, New York. Mikä on se kaupunki, mihin sijoittuu Copland? Tai kuvitteellinen kaupunki siis. Margot käy kyllä helvetin kuumana nyt.
Tää on niin helvetin kuuma visa, että Margot ei voi kyllä mitenkään vastustaa tämmöistä könsikästä kuin meikäläinen kyllä. Kyllä se niin pojat on, että mitä enemmän viinaa juo, niin sen enemmän naiset käy kuumana kyllä. Se on ihan taattu. Ja oikea vastaus lähenee, ja oikea vastaus on Garrison, New Jersey. Kyllä. Kuvitteellinen New Jerseyn osavallan kaupunki, kyllä. Joo. Itse asiassa Apassin videossa tulee oikein, myös tästä puhutaan tästä samasta kaupungista sitten, että kannattaa se maanantaina sitten katsoa, siinä on pitkä rupeama, mutta pistäkää vaikka kävellessä kuulokkeisiin tämä kyseinen video, se kannattaa kyllä. 17 ihmistä silti tiesi kyllä. Okei, aika hyvä. Aika pretty dang good man. Ja sitten tulee seuraava kysymys. Elokuvan Demolition Man 93 amerikkalaisessa versiossa kaikki ravintolat ovat muuttuneet Taco Belleksi. Euroopan markkinoille, kuten Suomen VHS-julkaisuun, tämä kuitenkin dupattiin ja editoitiin toiseksi ketjuksi. Mikä se oli? A. McDonald's, B. Pizza Hut, C. Burger King, D. Subway. Elikkä mikä oli se toinen ketju, mihinkä Demolition Man, ei Taco Bell, vaan joku toinen. Mihinkä se sijoittuu sitten siinä kyseisessä elokuvassa sitten? Ja sieltä tulee vastauksia, antakaa, give it to me, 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 give it, anna se minulle vauva, aha, anna se minulle vauva, aha, ja sitten menee poikki, peli on poikki, ja se on siinä, peli on poikki. Kyllä, useimmat ihmiset tiesivät, että se on Pizza Hut. Tämä oli helppo kysymys. Kaikkihan, pikkuvauvakin synnytysosastolla tietää, että se oli Pizza Hut. 27 oikeita vastausta sieltä tulee kyllä. Se vie keräs jälkeenpäin tuolta, kuten superhyvä systeemi tekee. Joo. No joo, olisi pitänyt pistää Hesburger, mutta tai Maraburger. Noniin. Kuva-arvotusta, eli mikä elokuva on kuvan perusteella? Onko se A. Angelon kosto, B. Oscar, C. Al Capone, D. Paradise Alley? Margot. Kuva on vähän alemmas senkin Margot. Eli mistä elokuvasta me puhutaan nyt tämän kuvan perusteella? Angelon kosto, Oscar, Al Capone, Paradise Alley. Pizzeria Svastika. Tämä on vittumainen visa. Olen vittumainen mies, joka tekee vittumaisia visoja. Oikea vastaus on Oscar. Kyllä. 23 ihmistä tiesi, että Oscar on oikea vastaus. Tässä voidaan päätellä Sylvester Stallonen iästä toi habitus, niin voidaan päätellä, että se on 90-luvulla. Al Capone on ihan liian nuori. 23 tiesi kyllä sen. Oliko se sitten viimeinen kysymys sitten? Tuleeko seuraavaksi sitten? No niin. Eli Stallonen uran suurimpiin floppeihin kuuluva komedia Seistaan mamma ampuu 92 vuodelta. Stallone on myöhemmin paljastanut suostuneensa roolin vain siksi, että eräs toinen 80-90-luvun toimintalähti huijasi häntä teeskentelemään olevansa itse erittäin kiinnostunut samasta roolista. Kuka oli tämä kilpailija? A. Bruce Willis, B. Arnold Schwarzenegger, C. Jean-Claude Van Damme, D. Steven Seagal. Siinä oli 4 kovaa kuumaa toimintatähtettä. Kuka kusetti Stalloneen ottaa roolin vastaan Seistain mamma ampuu -elokuvassa?
Kyllä, se oli 25 oikein vastannut tätä Arnold Schwarzenegger. Kyllä, Arska tunnetusti kusetti Stallonea siitä, että se on tosi kiinnostunut tästä roolista. Oliko se viimeinen kysymys sitten tämä aika helpon kysymyksen mä pistin viimeiseksi kyllä sitten kyllä, mutta ei se mitään. Toivottavasti kaikille jäi, ei joo, Slice Visa, niin siinä oli erän voittajia on ainoastaan yksi, on Jarkko Korkiakoski, oli 3. kysymyksessä, siinä oli useampia sitten 1., 2. ja sitten 4., 5., 6., 7. ja 8. Ja meillä on oikeastaan 6 voittajaa. 6 voittajaa, jolla oli 7 oikein. Kellään ei ollut 8 oikein. Elikkä mielestäni silloin mun kysymys on, tai siis mun visa on silloin hyvin onnistunut, jos ei ole yhtäkään ei ole montaa, joka on tiennyt kaikki oikein. Joten olen vittumainen mies, mutta en pyydä silti anteeksi. Nimittäin kisa on raaka ja se tulee olemaan armoton ja vailla mitään sääliä. Mutta nyt sitten vielä yksi ohjelmanumero ja näiden 6 herrasmiehen kesken otetaan sitten raatteentie. Ja tämän kanssa mä painin, tämän tietokoneongelman kanssa mä painin koko vitun päivän ja mä toivottavasti, että tämä ei räjähdä tämä järjestelmä. No niin, siinä on 6 miestä ja nyt aloitetaan raatteentie. Ja sieltä se lähtee. Sieltä se lähtee! Slice-raatteen tie, saatana äijää tipahtaa! Oiskua suojas Kevlari, perkele, Lasse Leka kaatui, jumalauta! Ghost Dogia suojaa Kevlari, perkele, Ghost Dogi kaatuu! Siellä on 4 äijää jäljellä, Patka Jape kaatuu, saatana! Ai, karamba, Niko, Kevlari suojaa, saatana! Mutta kuka on seuraava? Naava partaa suojaa Kevlari, 3 äijää, saatana! Oisku kaatus ja Niko ja Naava parta, kuka näistä vie? Kuka... Niko! Niko vie. Onneksi olkoon Niko. Se oli Niko, joka vei tämän kisan. Onneksi olkoon nyt. Yes. Sieltä se tuli. Viimeksikin olit siellä niinku viheltää osiossa. Niin nyt se tuli. Kai mun täytyy sitten lähettää taas Warner Brosia. Joo. Mä laitan sulle tuleen tästä tän. En mä lähetä, mutta laitetaan vaikka tästä tämmönen tuleen sitten palkinnoksi sitten. Steve McQueen, Tom Horn. Okei, nyt mä lupasin sen jo, niin se pitää. Okei, mä vaihdan mä varmaan molokannat vaihdan itselläni sitten, mutta jos ei sulla ole tätä vuokrakasettia, niin mä laitan tuleen sen. Tää on varmaan harvinainen, mutta joo. Mä oon niin vitun laiska, mä en ole jaksanut pistää vieläkään myyntiin noita vitun VHS:iä, niin vittu olkoon sitten. Joo, no niin, jes. Ei mitään, hei, nyt mulla on 1% kamerassa akkua. Mä kiitän kaikkia katsojia, tää on ollut hienoa. Ja onneksi olkoon Sylvester Stallonelle. Ja muistakaa, että tulee sitten maanantaina se Apassin kokoelmavideo. Se kannattaa katsoa kyllä. Niin pistetään se tulemaan sitten eetteriin. Ja lisäksi sitten ensi viikolla sitten videopörssi, mä lupasin jo tälle viikolle, mutta ensi viikolla videopörssi, niin otetaan perjantaina sitten, koska sittenhän on se Cinemadrome on sitten lauantaina, niin otetaan se perjantaina se videopörssi siitä sitten, joo. Tämmöisiä Sylvester Stallone juttuja tällä kertaa. Mä toivon, että olette tykännyt tästä. Ja jälleen kerran oli ollut, ainakin mulla on ollut hauskaa selitellä näitä juttuja tällä. Ehkä vähän selkään sattuu välillä kyllä. Ja mä teen näistä vielä muuten näistä mun Stallone kokoelmasta tein sitten vielä erikseen videotalkkiin videot. Jos te katsoitte tän, niin ei teidän sitä varmaan sitten kannata sitä katsoa. Että tulee, esitellään kokoelmaa sen, mutta tietysti voittehan te katsoa sen, jos ei muutakaan tekemistä ole kuin. Jälleen kerran kiitoksia kaikille Supersäkki-jäsenille, kiitoksia kaikille Uijuju-jäsenille, kiitoksia kaikille tukijoille ja kiitoksia kaikille
kanavan tilaajille ja kiitoksia sinulle, joka olet kanavaa katsonut tässä tämänkin illan aikana. Ei tässä paljon muuta sitten. Mitä sanotte? Pitäisikö mun lähteä baariin? Mä en kyllä oikein tiedä. Mä en kyllä tiedä, jaksanko mä lähteä baariin, mutta mitä te olette mieltä? En mä ole kyllä pitkään aikaan ollut baarissa. Olin mä juhannuksena, mutta onhan siitä jo vähän aikaa kyllä. Joo. Tää on hauska. Tää on hauska harrastus kyllä ja ei se mitään. Nyt loppu akku.